Ja näin on pari viikkoa vierähtänyt taas ja äkkiä se menee, kun on hauskaa. Taakka on taas täällä ja taas on pari viikkoa kuunneltu kysymyksiä, hiillostusta, kuka vieraana, miljoonia ehdotuksia, arvauksia. Tätä te ette arvoa. Miljoonia. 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 Meikällä on semmoinen riitsi tuolla somessa, että miljoonat, miljoonia. Miljoonat kyselee. Mä en tiennyt, että me ollaan Suomen suosituin podcast myös lukujen valossa. Mä tiesin, että me ollaan paras, mutta että suosituin. Kyllä. Nimenomaan tässä voisi olla sinun mainoksesi. No niin, pidemmittä löpinöitä viimein Taakan sohvalla. Lyttä ja tohtori Getto, tervetuloa. Morjesta, morjesta. Jätkät. Hyvä. Hyvä. Nyt vielä parempaa, kuin jäbät on täällä. No niin. Et on toivottu. Paljon meitä ollaan toivottu. Kuinka usein? No miljoonia. Siis miljoonia okay. Kertoja. Ei mut oikeesti. Satoja tuhansia. No ainakin satoja tuhansia. Ei siis varmaan joka jakso. Joka kerta, kun on joku viestin auki, missä tällaista voi tehdä, on se sitten olemassa oleva jakson kommenttikenttä, jommankumman meidän tai yhdessä vetämä TikTok-live tai mikä tahansa, missä voi IGDM:ssä. Tosi paljon on semmoisia oikein aktiivitaakkalaisia, mitkä niinku kiittelee ja kommentoi ja toivoo. Ja sit sieltä tulee, että rukouksiini on vastattu, äijät sai ne. Mutta niin kyllä siellä on tasaiseen tahtiin. Että siitä tietysti toivon, että tulee jäbillekin hyvä mieli. Mutta. Kyllä siitä tulee. Kyllähän se on aina niin kuin imartelevaa, että jengi haluaa meitä tänne. Ja mä ymmärrän kyllä, miksi tässä kumminkin läpileikataan aika paljon asioita niin kuin teidän jaksoissa. Tällainen, toivottavasti mekin onnistutaan siinä niin kuin kertomaan tiedätkö, meidän historiasta jostain seteistä. No se on ennen kaikkea teistä kiinni. Vähän, että kuinka paljon me ei voida väkisin yhtään ei, tietoa. Että Mutta kyllä vähän voi lypsää. Joo, voi vähän koittaa. No kerron nyt. Kerron nyt. Lypsymestarit. Lypsykädet rasvattuna. Teillä on lupa lypsää. Lypsylupa saatu. 007 ja lupa lypsää. Yes. Hyvä. Tästä tulee hauskaa. Mä oon aivan varma siitä. Ja on kiva, että olette siinä. Siihen on monta syytä, miksi te olette siinä. Mutta yksi on tietysti uunituore albumi, mitä varmasti perataan tänään. Onnea. Kiitos. Minkälainen on ollut palaute tuoreeltaan? Tosi hyvä. Tosi hyvä. Että se on ollut kyllä niin kuin hyvä. Niin kuin, varmaan ainut negatiivinen on ollut se, että niin kuin jengi on sanonut, että liian lyhyt, mistä mä oon ehkä vähän eri mieltä, mutta en mä tiedä, mitä sulla on, tohtori. Niin, ja. No jengi olisi voinut odottaa meiltä 18 biisin levyä, mutta sitten siinä olisi mennyt 3 vuotta vaikka. Niin kysymys, haluatte sitten 8 biisin levyä kerran parissa vuodessa vai 18 biisin levyyn silleen, että se olisi tullut 5 vuoden välein. Et me nyt ei vaan saada. Me haluttiin pitää se semmosena, että ne on niinku tasalaatuisia tavallaan, että kaikki semmoset vähänkään biisit tiputetaan pois. Että pidetään niinku laatu semmosena, että pelkät ne biisit, mistä me ollaan ihan 100%, niin ne pistetään. Ja en mä tiedä. Itse ainakin mä en edes välttämättä liian pitkiä levyä tykkää kuunnella. Silleen, että mä enkä mielestä 20-30, sanotaan nyt vaikka maks 40 minsaa. Se on niin kuin silleen ihan maksimi, mutta 20 minsan levy on aika semmoinen, on se vähän yli, mutta se on aika kompakti paketti. Eikö 20 minsaa tavallaan vieläkin virallisesti EP? Mä en ole ikin tiennyt sitä EP-albumia. Näissä on jotkut rajat. Niin kuin, eli onko se yli 20, niin se ei mun mielestä se oli joku 21 minuuttia tai joku tämmöinen. Meillä on 22,5. Mä tiedän, koska mä kasetteja tilasin, niin piti olla 23 minsaa. Siitä on siis jotkut, mä en muista ulkoa näitä, koska aika. Onko nämä nyt relevantteja näinä päivinä, mutta ehkä tämä niinku juontaa juurensa vielä tuohon niinku CD-aikaan, että täysalbumi on täysalbumi ja sitten parikymmentä minsa on EP. Mutta mä oon miettinyt niinku just, kun toi Kanye ja sitten Nas ja Kid Cudi tiputti silloin, oliko se 2017, ne, mitkä kaikki. Niin se oli se Kanyen, mitä Kanye tuotti ne kaikki, joo, mitkä oli 7. Ja ne oli 7 biisiä, ja silloin mä niin otin se, itse asiassa Allu Masa droppasi kanssa Diplomaatin, siinä on 8 biisiä. Mm-hmm. Mutta sitten mä olin vähän niin kuin, silloin mä päätin, koska me tehtiin just Lytte tohtorikin, että se meidän viime levy, niin se oli 7 biisiä, koska mä mietin, että
mä vähän niin kuin otin sen siitä, että mm. jos nämä tekee, niin sitten me voidaan myös. Ja seitsemän tuntuu niin kuin hyvältä. Joo, joo. Silleen, niin kuin ennen se on maaginen luku. Ennen se oli aina 10. Niin, ja jos palataan nyt vähän niin kuin tälleen pituuksiin, jos mietitään, niin kuin, palaan taas tähän CD-aikaan, että silloinhan ajatus oli vaan se, että saadaan se CD täyteen. Jep. Että, niin että ihmiset kokee, että ne saa rahoilleen vastinetta. Mutta filleriä saattoi olla aika paljon. Mutta sitten, niin kuin... sitten taas suoratoistoajassa, niin tavallaan, ja ihmisten keskittymiskyky on huonompi, niin... Mikä niin tämä? TikTok-aivot. Niin. Jep, jep. Että 7 biisi rupeaa olemaan joku pitkä. Onhan siinä tietysti se, että uudelleen soittopotentiaali, jotka se jo loppu panas alustaa. On se sitten niinku ihan sit sille, jos miettii niinku myös, että jengiän puhuu siitä paljon, että paljon jonkin verran, että niinku tavallaan oli sinkkui niinku käytännössä niinku 4 siitä hyvin. Periaatteessa, mutta silleen niinku yksihän niinku niin, nolla tuli kaksi. Viikko vai kaksi ennen niin. albumia. Eli käytännössä 3 sinkkuja, niin, mutta se on vaan niin kuin järkevää näinä päivänä niin kuin sinkuttaa. No kyllä. Siis niitä artisteja on yllättävän vähän, kenen niin kuin albumibiisejä niin. kuunnellaan. Että melkeinpä kuka tahansa, kun meitä katsoo niin kuin statseja, niin sinkkuja kuunnellaan paljon. Jep. Ja sitten kaikki ne muut biisit, niin on vähän niin, silleen. Se on vähän silleen. Mutta siitä mä oon niin kuin huomannut, tai iloinen, että mä oon huomannut niin kuin tavallaan meidän levyssä semmoisen, että kaikkia biisejä kuunnellaan about saman verran. Ja meillä oli myös, niin kuin, että tavallaan sitä albumia kuunnellaan. Mm. Ja se on mun mielestä tosi siisti juttu, ja se oli niin kuin myös viime levyllä. No hyvä. Niin kuin, että sitä kokonaisuutta niin kuin kuunnellaan ja sehän arvostetaan, niin hyvä. Se on niin kuin siistiä. Ja mun mielestä me ollaan myös onnistuttu tekemään niin kuin levy, jossa on hyvä kokonaisuus. Joo, ja siis tämähän kertoo, että niin paljon kuin teitä vaikka tähän toivotaan, niin kyllähän se niin kuin suoraan kertoo siitä, että semmoista niin kuin aktiivista kuuntelijaa, niin kuin, mä jotenkin vihaan sanaa fani, mä en tiedä miksi, mutta että kuitenkin faneja, kuuntelijoita, kannattajia, tukijoita, niitä on. Mm. Kyllähän se kertoo just siitä, ja sitten Tästä just oli. Fanni ihan on just hyvä sana. Jos mä oon joku fanni, niin mä ainakin sanon sen kyllä ihan rehellisesti. Kyllä. Ehkä meillä on tämmöinen funny side täällä. Meikä on kans ihan... Mä en tiedä, mulle se on aina niinku vaikea ajatella niinku ketään fanittamassa. Tai se fanituskulttuuri on niinku... Niin. Mä kyllä tajuun, mitä sä ajat. Niin. Mä kyllä tajuun ton. Mä oon taas tullut siihen, että jos mä oon jonkun fani, niin mä oon niin että vittu, mä itse oon äijän fani. Joo, joo. niin, silleen, jep, kyllä se on mun mielestä kans silleen streittiä vaan. Niin, se on sen sanon, se, mitä se tarkoittaa, on tosi hyvä. Se, mikä se, niin kuin se semmonen, mikä siitä sanasta tulee mieleen, niin onko se niin väli? Jep. Se niin deep. Onko se niin deep, just tää, onko se niin deep? Fanisanan etymologiaan ei tarvitse uppoutua. Jep. Nyt revitään fanius auki tässä. Mutta joo, on se hyvä, hienoa, että kokonaisuutta kuunnellaan ja jengi jaksaa sen. Että kyllä se vanhana levykeräilijänä, niin joskus silloin No Limit Records aikaa, jotkut Snoopin levyt, kun rupesi olla jotain 25 trackia, ja siis se oli niin paljon skeidaa siellä silleen, että varmaan Master P johtoajatus, että more for your money, että pana tosi paljon. Meiltä No Limitilta tulee, mutta eihän niitä niinku siis mitenkään olisin, jaksanut. Mä olisin itsekin kyllä niinku huono kuuntelemaan jotain 20 biisiä niinku levyjä. Niin, se on aika harvoin silleen. Et... Mä kuuntelen nää 6 biisiä tänään. Mut tulee mieleen vaan silleen niinku ekan levyn, kun mä koitin miettiä, että mikä on niinku hyvä niinku dope-levy, missä on silleen niinku paljon biisejä, niin tulee vaan 2001 mieleen. Ei mulla. Kelaat niin on paljon näitä tupla-albumeita, mitkä on semi-ikonisia, joku Wu-Tang Forever, All Eyes on Me. Mutta ei se Wu-Tangin toinen levy, ei sekään ole niin hyvä. Siis kyllä mun niin kuin Life After Death on ja se, All Eyes on Me on sika hyviä tupli. No okei, okay, no... Maailmassa ei ole yhtään täydellistä tupla-albumia. Mutta ei Foreverikaan ole mikään, niin kuin musta niin kuin, on se klassikko, mutta niin kuin maailman parhaita tupli ei ole. Joo, ei. On se kova alku. Mutta on se ohilyöntien mahikset kasvaa. Itse olen sitä mieltä, että semmoinen 10-13 biisiä, niin se on optimaalinen albumin mittaji. No mutta joo, se platta ei ole ainoa syy, miksi te siinä olette. Teillä on omintakeinen ja hieno tarina, pitkä ystävyys, klikki, jota edustatte, ollut kansan huulilla viimeiset vuodet. Vuodet Aalto, missä surffaatte, on ollut valtaisa.
suomi-räpin parissa ja me riittää varmasti. Varmasti riittää. Ja te olette tehnyt aika pitkään. Niin, voitaisiin mennä semmoiseen. Pitkään olette ollut. Mä en tiedä, miten me nyt tässä parhaiten. Aloitetaanko alusta? Kun teitä on kaksi, kaupan niin tota, joo, alkuun. Mä rakastan sitä, mutta mä myös iloitsin sitä, että haluatte puhua vähän alusta. Mutta teitä on siinä kaksi ja te olette kaksi eri tyyppiä kuitenkin, mutta jos me pystytään jotenkin tennistä pelaamaan tässä, että vähän molempien historiaa, mutta sitten haetaan se, missä ja miten yhteistyö alkoi ja muuta. Molemmilla on omia sulkia hatussa, niin kaivetaan niitä tästä. Mä uskon, että me saan käytyä tosi hyvin. Aloitetaan vaikka Lyttä sun storista. Ihan niin junnuun saat mennä, kun mä aina dikkaan vähän sitä. Että mikä on niinku ehkä johtanut siihen, että miksi sä valitsit tämän tien? Räpi. Se on tuota. Mennäänkö kuinka diipiksi? Todella. Mennäänkö koitan, niin diipiksi, että räppi pelasti elämäni? Just niin. Ilman tätä olisin. Siis ei olisi läppä. Ei ole edes kyllä läppä. Mutta silleen, mä olin koulukodissa, Limingan koulukodissa, kun mä olin 17. Oho. Ja silloin mä olin vähän huonoissa piireissä. Tosi huonoissa piireissä. Ja masa sit vähän niin kuin, tiedätkö, silleen repi mut sieltä niin kuin pois. Ja sit se oli silleen, että joo, broidi, että tiedätkö, tää vaan räppii ja tiedätkö, silleen niin kuin keskitytään tähän ja älä, niin kuin, älä henga näitten tyypeen kanssa. Mä olin silleen, okei. Okay. Siihen aikaan me freestylattiin paljon ja siitä syntyi silleen, silti pystyy nauttimaan. Se on Masan ensimmäisen levyliikin bonus trackin. Siihen Masa auttoi mua kirjoittaa. Ja. Miten te tunsitte siis ennen sitä? Masan kanssa. Niin, ootteko tuntenut siis ihan alusta lapsesta? Ei, me tutustuttiin suoraan, rehellisesti, suoraan tietenkin. Avoimesti. Meillä oli yhteisiä kavereita. Selvä. Joo, meillä oli yhteisiä kavereita. Siinä meillä oli semmoinen skiddy beefi sen kanssa, mutta saatiin sovittua se. Okei. Okay. Joo. Ei siitä ehkä. Kiemurtelee. Lupa lypsää on annettu. Joo, lupa lypsää on annettu. Niin. Kauanko tässä nyt? Silti pystyy nauttimaan, oli ehkä äänen biisi ja mitäs vittuu sitten. Mitä tapahtui, tämä on ollut oikeasti, siis meikäkin kiinnostaa. Mitä tapahtui ennen kuin mä alettiin tekemään räppiä? Mitä muuta vittua äijäs teki? Silloin oli silti pystyy nauttimaan. Sitten mä freestylasin tosi paljon silloin. Ja sitten tavallaan sittenhän meidän niinku tiet niinku yhdistyi siihen niinku, en mä tiedä, joskus mä muistan, kun me reenattiin just Masan kanssa, tai Masa reenasi siihen vituun räpi SM:ää. Ja sit tuli se, niinku, että me etittiin koko ajan uusia tyyppejä. Me tunnettiin jotenkin. Ja me ollaan oltu samalla ala-asteella, me silleen, ei silloin oikeastaan vielä oltu frendejä. En sä voisi kertoa sen läpänsä. Meikä sai ottaa vitosluokalla käyttäytymisnumeroksi vitose. No niin. Ja sitten siis kaikki sanoi, että mitä vittua, sä sait paskemman käyttäytymisarvosanaa kuin Lyttä. Että se oli niin kuin, että Lyttä oli se, mihin verrattiin, että jos käyttäytyy huonosti, että se oli Lyttää huonompi. Damn rascals! Ihan pikkuräkkiä. Mutta sitten niin mä vielä pohjustan sen verran, että siis niin kuin mun faija ja tohtorin faija on ollut niinku frendejä just niinku tosi ihan nuoresta. No ollut niinku samalta asuinalueelta kotoisin ja me ollaan samalta asuinalueelta. Mun faija astunut se eka auto Lytän faijalta ja vaihtanut nahkatakki ja viinapullo. No niin. Me mennään aikaan. Ei parempaa nyt oo oikein enää. Mitäkään tää lukku on ollut vittu 60 lukua. Me ollaan oltu silleen niinku tietenkin niinku nähty Jarkon kanssa silleen, että kun meidän faijat on nähty. Niin. Ja sit tiedätkö, ne on jauhannut ja tiedätkö, mä oon ollut turvakin ja tiedätkö, Jarkko on ollut turvakin silleen siinä. Et me niinku mennään sille aika way back, mutta silti pystyy nauttimaan. Mä tein sen ja Masan kanssa. Ja sitten mä muistan, me reenattiin sinne Räpi SM:iin ja sitten, tai niinku Masa reenasi, mä vähän niinku sparrasin sen kanssa joka päivä joku 6 tuntia.
8 tuntia, tiiäksä, se oli kova aika itse tunnolla, tiiäks, kuunnella, kun se äijä haukkuu 8 tuntia päivässä, mutta tota. Niin olit sä niinku vähän tämmönen harjoitusvastus sille. Joo, nyrkeilysäkki, mutta silleen, kyllä mä sä kerron tarvitsit sä yhtään terapiaa tai? En mä siitä, se antoi hyvä paksun päänaan, mutta sitten mä muistan, kun tohtori tai Jarkko tulee vaan silleen niin kuin jonnekin parkkipaikalle ja silleen se tulee jotenkin vitun valmiin sinne. Sitten se alkaa vaan dissaa masaa silleen, tiedätkö sä, kun mä lupin vaan freestylaa ja sitten me mietittiin silleen, että vittu, kuka tää äijä on. Muistatko sä sen? Joo, muistan. Te olitte Lintutornin parkkiksella. Joo. Mä avasin oveen ja istuin alas ja aloin dissaamassa. Joo. Sä äijä niin kuin tuli siis, niin kuin tuli inne. Olit päättänyt, että ne jätkät on tuolla. Niin, mulle tuli puhelu, että hei, että mä saan mennä sinne räppi-SMEen, että sä haluut, että sä stailaa jengin kanssa. Mä olin, että vittu, ok. Mut siitä, jos mä... Ovi auki ja aloin haukkuu. Siitä tavallaan, jos mennään eteenpäin, niin kuin tavallaan tosta ajasta, eli toi on ollut mitä 2011... No 2012 aina räppi-SMEet on ollut, mä oon ollut silloin 15 vee, että ei se kyllä ole vuonna 11 ollut. No se on 2012. No. Mut jotain tota aikaa. Tota 2012 aikaa. Se on ollut. Joo, niin sit se niinku tavallaan jotenkin yhdistyi niinku siitä me niinku jotenkin niinku tunnettiin sitten ja sitten niinku sitten teillä oli silleen se Superduvenka, joka on nykyään Mohawksessa, niin Jarkolla oli semmoinen niinku korporaatio. Joo, meillä oli Tohtori Ghetto ja Superduve Corporation. Joo. Mistä me tehtiin pari biisiä. Chris on biittejä, Chris Olo nauhoitettiin jotain tosi kökkäisiä biisejä. Ja sitten itse asiassa Duve keksi sen korstoraatio. Vai vittu, oliko se äijä? En mä, siis kun kuuntele... Joku sit sanoo, että hei, toi on ihan paska nimi, tietysti, mikä corporation. Siis tekin keksitte sen, mutta se meni silleen sit... Oi, mulla on tarina kesken. Aa. Mut anyway, siis joo, eli siitä oli korporaatio. Mitä vittu sä noudat siinä? Tää on hyvä tää teidän dynamiikka. No niin. Te hoidatte tän itse tämän podcastin. Joo, ja sit tuli niinku se, niinku oli se korporaatio, sitten... Siinä vaiheessa me niinku hengailtiin sit jo niinku Mike Moe niin, Gamble. Rest in peace Mike Moe. Mike Moe, Duve, minä ja Jarkko. Eli me hengattiin tälleen enää niinku nelisteen. Sitten niinku mä muistan, kun Duve oli silleen, että joo, vittu, jaks te meidän kanssa musaa. Sitten mä olin silleen, no siinä mä aloin vähän niinku tekee. Ei oota, siis sä unohat nyt tämän tärkeän homman. Mä mietin, että vittiks mä sanon. Mulla on se tarina. Rikokset on vanhentunut jo, niin mä oon se tulossa. Mä oon tulossa kyllä siihen, mä tiedän, jos sä mennät sitä vessakeissiin. Joo, no niin. Niin sitten, siinä me tehtiin jotain musaa ja sitten tavallaan, me tehtiin ehkä yksi biisi silleen, missä mäkin olin. Niinku tavallaan niinku näitten kanssa. Mä en nyt muista edes, että mikä se biisi on, mutta jos me oltiin siellä vessassa Mike Mohon luona, tiedätkö? Kyllä se tiedät, mitä tapahtuu. Kyllä jengi tietää, pojalta tiedätkö? Pojalta vessan lattialla istuu. Tiedätkö, siellä on semmoinen ämpäri, ja, tiedätkö? Kyllä te tiedät. Älytöntä hommaa. Älytöntä hommaa. Siivoamassa. Jep, jos tarvitsee älytöntä te. Joo, jotain älytöntä. Sitten... Ei mitään imensä pulloa siinä. No niin joo. Mutta kuitenkin on siinä ja sitten Sitten mä olin silleen, milloin korstoraatiolta tulee uusi biisi? Sitten Duve sanoi, että... mä kysyin, että milloin teiltä tulee uusi biisi? Joltain, sulta tai Veikolta. Sitten se on silleen, siis, milloin meiltä tulee uusi biisi? Mä olin silleen, miten niin meiltä? Sitten vaan, säkin oot korstoraatiossa. Ja Mikokin on. Sitten vaan katsotaan kaikki toisiaan. Me oltiin silleen, ok. Ja sitten siitä syntyi korstoraatio. Okei. Okay. Vessan lattialla. Joo, se on moni hyvä juttu. Parhaat asiat usein syntyy just tuolla. Vessan lattialla tai tämmöisissä. Varmaan itsekin syntynyt vessan lattialla. Älyttämissä ringeissä. Jep, mutta mutta siihen me päästään silleen niinku korstoraatioon asti. Onko teillä jotain välikysymyksiä? On mulla vaikka ihan silleen, että miten korstoraation tarina, se on kuopattu. Joo. Niin kuin syistä, että... No se oli se,
meni silloin joskus, eikö se 2017 ollut, kun kuopattiin About? Mä en oikeasti muista. Se oli About 2017, kun se kuopattiin, ja siinä oli ehkä vähän silleen, me oltiin tehty nyt 2 levyä, ja kaikki meni vähän niin kuin sit omiin suuntiin. Et siinähän niin kuin Joosu J. tuli siis siinä toisessa levyssä niin kuin kans messiin siihen. Et meitä oli sitten silloin 5. Mä olin silloin Höökillä keikkamyynnissä. Ja mä pyörittelin noita tapahtumia ja tällaista. Tohtori oli vaan vittu, tiedätkö, lähiössä. Ja Mike Moll oli se omat jutut. Ja, Mike Moll oli lähiössä. Niin, Mike Moll oli lähiössä. Ja Joosua. Niin, ja siihen aikaan mä myös kierräsin Masan DJ:nä. Niin kuin se niin kuin keikkamyynnin ja tapahtuman tuottamisen lisäksi. Ja siinä oli vähän kaikkea. Ja oli silleen oma aikansa jotenkin nähty. Että kaikki aika silleen. Se alkoi tuntua ääneen oltiin, että eiköhän tämä nyt se alkoi niinku tuntua ihan hyvällä, mutta eiköhän se nyt ollut tässä. Jep. Ja kun se niinku alkoi tuntua siltä, ehkä jos mä niinku muistelen, mitä mä nyt muistan siitä ajasta, että niinku, kun se oli ennen just se, että me hengattiin siellä Mike Moon luona, ja me oltiin siellä, niinku anyways joka päivä siellä, niin se oli tosi niinku orgaanista. Niin se tapahtui silleen luonnollisesti. Joo. Me oltaisiin oltu muutenkin ihan samaan korstoraatioon vai ei. Mutta jossain vaiheessa meni siihen, että jos ei korostoraatio ole, niin me ei välttämättä nähdä niin paljon. Sitten se alkoi menee silleen, että 5 jäbää aina, tiedät sä, ja tehdään jotain biisejä, niin 5 äijä mielipiteet, 5 äijä jutut ja mennään jonnekin. Se ei vaan tuntunut enää oikealta. Sitten se oli vaan helpompi, että sä, mä teen mun juttu ja mä voin tehdä, me voidaan tehdä keskenään biisejä edelleenkin, mutta et jos ei tämä bändi nyt voi laitettu. Eli siis ei ollut mitään semmoista, ei ollut mitään semmoista sen suurempaa, mutta tuntuvaa niin kuin ehkä oikealta päätökseltä niin kuin silleen, että lyön tämän chappiin tämä homma. Ja sitten niin kuin kaikki jatkaa niin kuin omaan suuntaan. Ja sitten siinähän niin kuin sitähän mut sainattiin PM:lle ja se ei mennyt kauhean hyvin. Äijä pudotteli sitten silloin jotain niin kuin omia biisejä. Näin pois. Muistan Korstoraatio, se kun tulitte, kun katsottiin jotain musavideoita, tai oltiin silleen, että jätkät hip-hoppaa ainakin vitun tosissa. Joo, siis se oli kyllä. Oli sekin, sekin oli silleen niin kuin aika vittuun kieliposkella läppää. Joo, mutta silleen, että kun siinä se oli niin, niin kuin, jos voidaan puhua klassisesta rapista, niin niin kuin se oli siinä pidettiin ja tulitte nuoria kundeja, niin se oli se oli niin kuin pelkkää hauskanpitoa oikeastaan. Se oli sympaattista myös sille, että siinä välittyi kyllä semmoinen, että niin kuin sanoin, hip-hop sitten tosissa. Joo, meikä oli tosiaan alaikäinen. Mä olin 16, kun alettiin keikkailemaan Korstien kanssa, ja mulla oli Hey Big Up Simo. Meikällä oli yhden friendin paperit, joka näytti sille erehdyttävän paljon meitsiltä. Se oli 10-vuotias siinä passissa, sain sen vanhan passin ja natsasi jokaiseen kauppaan, natsasi ihan kaikkialle ja pääsin keikoille ilman, että tuli ongelmia. Sitten mä jossain vaiheessa, kun 17, just vissi oli Espoossa se keikka. Joo, ja me puhuttiin just Amerikkaan. Niin, tästä, mä luulin, niin, että se oli Vantaalla, mutta se olikin Espoossa. Joo, no jommaskummas. Sama asia. Mä hukkasin ne paperit sitten. Toi on lahtelainen, mä oon porvoolainen. Ja jouduin menee yhdelle keikalle ilman papereita. Ja sitten mulle tuli sellainen henkilökohtainen järjestyksen valvoja, joka koko ajan hengitti mun niskaan, katsoi, että mä en otan hörppyäkään mistään. Ja heti keikan jälkeen piti lähteä pois, niin me lähdettiin kaikki sitten pois ja jatkaa iltaa jonnekin muualle. Ja toihan meillä oli myös Korstoraatiossa, sille muista, meillä oli meillä oli niin kuin Jyväskylässä keikkoja, niin me aina äijähän joutui lähteä pois. En joutunut. No vaikka rumasta, et sä muista? En muista. Mutta et sä muista sitä, kun me kaikki muutkin lähdettiin sit aina? Ai rumaan keikoilta? Ei, no siis jostain keikosta. No just nimenomaan mun mielestä niitä on ollut yksi Espoon keikka. Ei ne tiennyt, että mä oon 16. Okei, no siinä mä oon väärä. Siis homman nimi oli tää, että me saatiin aina jännittää. Että miten tämä okay, menee. Että se oli aina näin, että mä näytän passeja ja sitten kaikki vähän pitää viedä se sormiin ristissä. Mutta mä muistan jonkun, tai siis niin kuin hämärästi jonkun Jyväskylä-keika. Ja koska mä muistan, kun äijä niin kuin vielä haippasi sitä just silleen, niin kuin, että
Että siinä mä lähdin menemään, mutta kaikki vittu tuli mun messiin, tiedätkö, silleen. Että et, vittu, kun mä jouduin lähteä, niin kaikki tuli messiin, niin silleen. Jep. Mä vaan, tiedätkö, halusin nostaa itteni jalustalle tässä näin, tiedätkö. No, mutta just tästä olisi nyt niin kuin lööppiotsiko on otettu, että teidän keikolla on juotettu alaikäistä. Kyllä. Niin, mutta mähän en kyllä ihan siis juonut siellä yhtään. Niin, et sä juonut mitään siellä. Mä sain vaan, tiedätkö, hengailla keikkapaikalla, ettei tarvitse. Ei, mutta mä en kyllä oikeasti alaikäisenä. Siis kun mä olin 16-17, niin meikä kyllä joi tosi vähän. Että ne oli mulle silleen aika savuusia vuosia, mutta ei tullut kyllä paljon alkoholilla läträttyä. No, kyllä. No mitäs siitä sitten teidän yhteinen matka, minkälaisia steppejä te sitten otitte siinä, että no siinä loppujen lopuksi syntyi duo? Siinä sitten siinä meni sitten niinku se 2017-2020, mä just... Sä olit PM:llä, sanoit itse, sä olit soolona siellä vai? Joo, mä olin soolona. Joo, me voidaan vaikka palaa siihen. Joo. Kohta, mutta mä selitän tämän keissin, mutta siis tämä niinku 2020-levy, mikä tuli. No itse asiassa se niinku myös liittyy tuohon PM:hen käytännössä, mutta silleen mä olin sitten, meillä tuli Masan kanssa taas uusi biiffi. Siinä mä lopetin sen niinku, keikkadeijinä oleminen. Olemisen. Joo. Sitten oli vähän semmoinen vaihe, että niin kuin mä en oikein tehnyt mitään. Sitten tohtori soittaa mulle yksi päivä, että tiedätkö silleen, että joo bro, tiedätkö, että sä oot työtö, mä oon työtö, miksi me ei tehdä räppiä? Sitten mä oon silleen, ihan fäksi, että vittu, mä tuun teille nyt. Sitten mä menin noille ja kauankohan siinä meni sitten, että se levy oli valmis. En mä tiedä, mutta samana päivänä, kun äijä tuli meikälle ekaa kertaa, niin periaatteessa biisi tuli heti. Jep. Et sitten se lähti niinku tavallaan siitä niinku tavallaan se lyttötohtorikeitto homma ja silleen niinku sitä aikaisemminhan me ollaan tehty tohtorigetto ja lyttä laajavuoridemot niinku mitä me tehtiin. Niin, ollaan me siinä välissä, että 17-20 ei se ollut näin, että me ei yhtään biisiä tehty. Meillä oli myös semmoinen läppä kuin KP Kilas, eli Kortepohja Kilas, missä oli taas sitten niinku minä, Lyttä ja Joosua, Joppe J. Siis meillä oli köhniä demot. Joo, me tehtiin esimerkiksi oli tämmönen tylsä päivä, mietittiin, että meillä on rahaa, mutta heillä juo kaljaa. Mentiin Lytään luokse, äänitettiin 5 biisin mittainen freestyle-levy, silleen, että kaikki ekalla purkkii, että eka biitti, mikä tulee mieleen, valitaan se. Jep. Ekat rapit, mitkä tulee, äänitän ne. Ekaa Gertsi-idea, mikä tulee äänitä se. Mentiin Kortepohjan Osterille, myytiin niitä levyisinä sen verran, että saatiin 2-4 pakkikaljaa. Tosta levystä oli vielä se, että niinku mä muistan, että just niinku, me tehtiin se 3 tunnissa. Joo. Ja no, joo. 2-3 tunnissa siis me painettiin niitä, mutta me keksittiin se Gertsi ja sitten oli aina 3 yritystä. Ai niin, Gertseillä sai olla pari yritystä, joo, mutta läpäät ja... Joo. Mutta silleen niinku, se, niinku, kaikkien piti freestylaa verse, ja silleen niinku, sulla oli 3 yritystä. Ja niitä itse asiassa löytyy varmaan PIT:n tai Korporaation SoundCloudista vieläkin jotain. Niitä biisejä? Se ihan on mennä. Mutta niitä ei löydy, tietä. Älkää mennä kyllä tuntele. Kaveri just siteeraa biisiä. Joo, eli Korporaation SoundCloud. Mennään eteenpäin. Joo, ei, mutta joo, sit tuli se Laajavuoren demo. Se nyt oli vaan semmoinen, että tehtiin vaan huvikseen jotain paskaa. Ja tehtiin niitä 25 kappaletta niin kuin Laajavuoren bussinumeroja. Me vietiin paikalliseen hempsteriin myyntiin. Ja... joo, ja niitä ollaan myyty myös niin tosi kalliilla. Niitä mä oon nähnyt, että jengi myy jollain saa alle 50, että se on netisiä. No. Ei, onko tämä Korstapohja-biisi sillä levyllä? Ei. Ai ei? Ei. Korstapohjasta on myös hyvä tarina, kun mä kusetin sut kuvaista musavideoa. Selitä se. No kertokaa. No... Lyttä vaan soitti tälleen, että joo, mitä ei, että ollaan tässä kaupoilla, että haluat sä tulla, tiedätkö, korkataan pari kylmää tästä tai jotain. Sitten mä joo, ok, mä tuun kaupoille. Sitten me tullaan kaupoille, niin se on silleen, että äijä, kuvataan mussaa video sulle. Sitten siellä oli yksi tyyppi. Kuka Nurmi. Joo, niin joo, totta kai, niin oli Nurmi. Joo, Nurmi oli siellä sitten ja sitten kuvattiin. Ne oli vielä aikoja, että me annettiin Tuomas Nurmelle 5 euroa ja nuuskakiekkoa, ei kun pizza ja nuuskakiekkoa.
silleen musavideosta. Silleen, että nyt se on kumminkin kuvannut maailmalla. Ja, niin kuin kyllä tekin olette varmaan nähneet Tuomas Nurmen musavideot ja tälleen. Että sieltä Jyväskylästä sekin on, mutta tota, joo. Semmosta. Mulla oli joku asia mielessä, mutta enpä muista enää. Tämä on hyvä. Ei ole omena kauas pudonnut, jos auto vaihtuu nahkarotsiin ja viinapulloon. Niin ja musavideoita saa nuuskakiekolla ja femmalla. Niin, tota, bisnesäijiä. Mutta nämä jotenkin kuulostaa ihan älyttömän niin kuin rehdeiltä ja siisteiltä alkutaipaleen tarinoilta. Joo, ja sille hyvä tekemisen meininki. Kyllä, että musaa tehtiin vaan ihan musaan tekemisen ilosta. Et kun me hengattiin, niin se tuntui jotenkin oudolta, että miten niin sulla ei ole mitään YouTube-instrumentaalia, mihin mä kirjoitan riittää niin, samalla, kun mä istun jossain sohvalla. Tälleen. Jos mä istun turpakiillyttäen luona, niin kai mä nyt sit voin kirjoittaa tätä riimeä. Ja se oli semmoista niin kuin sessareita aina. Mä oli toi Kangaslammen kämppä, missä asuu Veikko, eli siis Duve ja Mike Mo. Ja meikä kävi vielä jotain amista silloin, niin mä saatoin olla silleen, että mä jään sinne yöksi ja lähdin sieltä kouluun aamulla. Ja koulusta niin mä lähdin sinne. Sitten välillä mä en mennyt kouluun sieltä. Ja, se oli semmoinen toinen hima, niin sielläkin... Kerhotila. Siis joo, kerhohuone kyllä. Et siellä sessaroitiin paljon ja kirjoiteltiin. Ja, et se räppi on ollut vaan semmoista harrastelua niin kuin tässä... Niin joutu vissyä ja... niin vissyä, vissyä. Se oli et, se räppi on ollut vaan semmoista, tiedätkö, hauskaa tekemistä. Et en mä niinku... En mä silleen osais olla, että vaikka ei mitään ois, vaikka mä ois kukaan tai mitään, niin mä silti tekisin jotain biisejä. Tai itse asiassa mä tekisin varmaan vituusti enemmän biisejä. Koska nyt mulla on jotenkin semmoinen pään sisällä oleva joku paine. Että kun mä teen biisin, sen kuulee moni ihminen. Niin sen pitää, sit sen pitää täyttää tietyt standardit. Niin, ennen kuin oli tätä, niin mä tein vaan silleen, että tyhmä kertsi, paskat rapit, joku kökköbiitti ja SoundCloudi. Kaverit kuunteli se ja kaverit sanoi, että maukis biisi. Ja. Oisit sä jättänyt menemättä siihen musavideokuvaukseen, jos sulla olisi kerrottu, mitä täällä tapahtuu, että oot sä ollut sellainen, että sua tarvii siinä sitten niin kuin siinä saattoi olla, potkia. Joo, siinä saattoi olla tämmönen juttu, että mä en tykännyt musavideoa, tai siis mä en jotenkin, mä olin sille, miksi, että en mä halua mennä hakemaan mitään huomioon, että kattokaa, kun mä räppään. Mä sanoin, tossa on toi biisi, vittu, se on sen takia se varmaan niin kuin myös tehtiin. Niin. Ja siis itse asiassa toi Korsto-pohja-biisikin on ihan hauska tarina, koska mä... Siinä on se Meitsin kertsi, ja me tehtiin just silloin, varmaan tehtiin niin kuin laajavuoridemo. Joo, mä muistan muuten, miten mä olin kirjoittaa sitä biisiä. Siinä oli joku, että mä olin just hengannut jätkän kanssa, ja siinä meillä oli joku hullu hyvä höökä päällä ollut silleen, että tiedät, sä mentiin ihan johonkin räppipsykoosiin, ja lyttätään joku heittää mut himaa, niin mä muistan, että mä kävelin sinne tyylin takki päällä mun huoneeseen. Mä menin saman tien tietokoneelle, mä oon ottanut takkia pois ja mä aloin kirjoittaa sitä. Mä vaan olin silleen, että okei, tiedät sä, kakkaavat gangsterit, pick up, J. Carl Funk Days. Siis koska kakkaavat gangsterit oli, niin sen takia meikä ekat rapit oli niin stupid hoppia. Ja överi semmosia tyhmiä juttuja, että... Mut mä palaan vielä tuohon Korsto-pohjaan sen verran, niin silleen siis mä, niin kuin etse... Mä muistan, että mä niinku tein versejä sit kertsi. Siin mä sendasin sen Jar... Tai sä tulit meille. Ja sitten tota äijä... Mä en muista, kumman versen sä kirjoitit ekaksi. No varmaan eka versi oli eka. Niin, varmaan eka. Ja sit sä soitat mulle, niinku tiedät sä silleen, kun sä oot mennyt himaan. Sä oot silleen, joo, että haittaaks, et tiiäks. Tiedätkö, että mulla tulee vielä tätä tekstiä, että haittaisiko siinä, jos siinä olisi kolme verset. Sitten kun se eka versi oli jo niin hullu, niin siinä mä olin vaan silleen, katsoin sitä mun omaa versiä. Mä olin silleen, joo ei mitään kirjoita, vaan tiedätkö, mä vaan niinku heitin sen vitu oman paperin, tiedätkö, menee. Ja olin silleen, okei, tää on Jarkon biisi. Ja sitten tota, en mä tiedä, jotain vitu, tiedätkö, saatana... Tota, vastaavaa tuottajaa, ja mä näköjään leikin silloinkin joku, mä olin sopinut Nurmen kanssa jotain siis kyllä samaisiin. Nyt tää on ollut meikä vastaava tuottaja, ohjaaja. Ihan kaikki, niin kuin, ihan alusta asti. Et, tiiätkö, mä oon sanonut tää ennenkin, mutta mä sanon te vielä, mä en ois tässä,
todellakaan ilman lyttää, koska mulla ei ole sitä tekemisen meininkiä muuta kuin, että okei, mä voin istua kavereiden kanssa kirjoittaa riimejä. Mä osaan silleen jollain tavalla räppäätä. Se on, mitä mä osaan tehdä. Mä en todellakaan ota kontaktia joihinkin tyyppeihin, että hei, lähettäkää biittejä. Mä en todellakaan hommannut meille mitään keikkoja. Mä en tehnyt niinku yhtään mitään. Lyttä hommas keikat, Lyttä hommas biittiäijät, Lyttä sanoi, että tehdään musavideoita, Lyttä sanoi, että me voidaan käydä keikoilla, Lyttä pyyti vittu rahaa niistä. Mm. Että ihan kaikki. Ja sitten nämä uudemmat levyt, ihan siis niinku, ihan... Noin mä en tässä olla. Siis vittu, tiedät sä tuo ajan näin, että hei, siis suurin piirtein näin, että mä teen kaiken, doweri, mulla on huslaa ja luonne, ihan samaa, mä tykkään, mä tekisin jotain, tiedät sä, mä häsläisin joka tapauksessa, että mä teen nää 16 baaria tohon. Mutta näinhän se just pitää siis olla. Siis tommoista dynamiikkaahan tarvitaan, että tavallaan ja se, voi olla se tyyppi, jonka juttu on esiintyä ja tehdä luovaa duunia. Ja sitten toinen... Ja keikoil. Niin. Keikoil. Mä oon ollut tosi jäinen silleen, että mä osasin ehkä esiintyä sen mun verseaja. Se, että nyt mä räppään, niin tiedätkö, mä osaan olla silleen, tulla siihen eteen, että mä räppään nyt. Mutta heti, kun se vittuun biisi loppuu, ja mä pitäis sanoa jotain ihmisen, mä olin silleen, kiitos. Mut nykyään sä oot ihan sairaan. Joo, no siis... Sitten vittu aina oli näin, okei, Lyttä, no niin, mikä vittu teillä on meininki. Ja Lyttä, tiedät, sä opetti sen. Ja silloin, kun oli toi KPC-touri Oulun keikka, mihin mä jouduin mennä yksin, koska Lyttä oli sairas. Jos se olisi pitänyt tämä vuosi sitten, niin wow, mä en olisi todellakaan pystynyt tehdä sitä. Sitten mä vaan... KPC-tourin keikka olisi ollut vuoden aikaisemmin ilman näitä keikkoja, että se olisi ollut vuosi takaperin, siitä Oulun keikasta taaksepäin, jos mun olisi pitänyt mennä tekemään ilman näitä, niin mä en olisi pystynyt siihen, varsinkin koska siinä on niin iso yleisö ja kaikkea tuommoista. Mun omat jotkut soolokeikatkin oli semmoisia, että vittu äijä oli tyyli niissäkin, mä olin vaan, että hei nyt tuu hype-maniksi, anna mä räppää, mutta sitten kun mä oon räpäännyt, sano sä ne kaikki muut jutut siellä. Se oli se, että joo, totta kai, että tarjopissa. Mä fiilaan tätä teidän dynamiikkaa tosi paljon. Joo, mutta sit mä vaan ajattelin, että mä menen tonne ja mä oon vaan silleen, että matkin lyttää. Mitä Lyttä tekee? Tiedät sä, käytä jokainen vittu asia, mitä se on, mikä vittu teillä on meini. Tiedät sä, huuota vähän niille ja heitä joku läppä johonkin väliin. Ja... Mutta sehän meni vittu hyvin. On se, ja on se nyt sitten sen jälkeen, niin kuin nämä viimeiset pari-kolme vuotta, kun ollaan tehty keikkoja, niin ei mulla enää ole siis mitään. Et nyt kun on käynyt Lyttä ollut pois, niin on ollut jopa ihan hauskaakin olla silleen välillä. Et no tää on nyt kaikki meidän hartioilla ja vähän silleen omalla stylella tehdä niitä juttuja. Mutta kyllä vittu äijä on ollut showmies todellakin, että... Ei olisi korostoraatio noussut yhtään mihinkään ilman Lyttää ja ei olisi... Sä oot ollut tollanen mahdollistaja ja dynamo. Kivoja sanoja. Kerro vähän hei noista nyt niin, että nyt on artisti Lyttä tässä, mutta sä oot tosiaan touhunnut takalinjoilla erinäisiä mutta juttuja. Mutta se PM-story, mihin no, okay, mutta sitten sen jälkeen noita, mitä muuta? Tässä on asiaa, joo, mulla olisi... Tein mieli vielä tarttua jotenkin tuohon tohtori. Me voidaan palata tuohon virtaan. Mutta se tuli hyvä mieli, hyviä sanoja. Shout out äijä. Mutta joo, en mä tiedä, kysy sun kysymys vielä, niin mä vähän kerään leikkaa. Niin, sanoit, että sä kävit niinku soloartistina tuossa. Yritetään rakentaa niinku kokonaiskuvaa tästä, niin kun on kaksi artistia. Joo, kyllä. Toi, että sä sanoit, että sä olit PML soolona, ja se ei mennyt kauhean hyvin. Että sä nyt annat tommoista vitun täkyä, jos ei mennä lähdetä... Okei, mutta sitten kyllä mä, lyhykäisyydessä ehkä musta tuntuu, että mä en ollut vaan valmis. Gali sainas mut liian aikaisin. Silleen, kyse ei ole oikeastaan mistään muusta. Ja silleen, mä en edes anna PMlle mitään sellaista lokaa siitä. Mutta sainattiin vaan liian aikaisin. Silleen, mä en ollut valmis. Mä en ollut vaan valmis silleen. Mä tein yhden paskan levy, Pieniä voittoja EP, missä siinä on yksi hyvä biisi, Pieniä voittoja. Pieniä voittoja, mä oon kyllä edelleen kuuntelen sen aina silloin. Se on hyvä biisi. Heti kun se lähtee, mä oon kyllä fiilin. Muuten se on paska levy. Ja silleen, sit se oli, joo, se ei ole, sit kun sä oot ehkä niinku tavallaan tollaselle niinku PML, niin sit siinä on niinku tietyt paineet, tiiäksä, silleen, niinku, mä just mietin, kun Krade pudotti just, tiiäksä, tosi doopin levyyn siihen.
samaa aikaa, tiedätkö, siinä mä olin vaan silleen, että okei, niin kuin, tiedätkö, mä mietin sitä mun omaa levyä, tiedätkö, en mä tiedä. Se oli vähän silleen, niin kuin, että sä pelaisit silleen SM-liigassa ja sä et saa vaan yhtään peliaikaa, tiedätkö, tai NHL:ssä. SM-liigapelaajana, tiedätkö, siellä. Niin. Niin siitä tuli ehkä vähän semmoinen tyhmä olo. Ja sitten ehkä siitä tuli vähän sellaista, mä en sanoisi vihaa, mutta mä sanon vihaa. Mä en sano, mutta mä sanon. Niin. Siis sulta heitä kohtaan tavallaan. Joo, että vähän semmoista niinku katkeroitumista silleen, niinku, että vittu saatana. Mutta ehkä nyt niinku, tavallaan niinku, monen vuoden jälkeen, sit silleen, niinku, tai jo pari vuoden jälkeen, niin mä näen, että se oli vähän niinku, ehkä oma vika. Ja silleen, että mä en ollut vaan valmis. Silleen, että sitä osaa ehkä niinku, ajatella vähän kypsemmin, mutta ehkä siinä tilanteessa, kun tekee, tiedätkö, silleen, musavideoja, tiedätkö, sä elät jollain toimeentulotuella ja tiedätkö, sit sä oot silleen, niin kuin, että saanko mä videobudun ja sit tiedätkö, tavallaan sun ei luoteta yhtään ja sit sä et saa sitä ja sit sä maksat jollain sun vikoille rahoille jonkun, tiedätkö, videoille, niin sit sä oot vaan silleen, mitä vittua mä teen täällä levyyhtiöllä. Niin sit se on vähän silleen, niin kuin, että tiedätkö, mut. Niin ja nuorena tietenkin siellä, jos on ollut sun eka album, soloalbumi ja no ei se edes ollut mun eka soloalbumi. Tai tuollainen levyyhtiön julkaisu. Joo, no joo. Niin on odotuksia ja sitten aika niin kuin ymmärrettävää. Niin kyllä. Että varmaan ensimmäinen, etkä varmasti viimeinen artisti, jotka niin kuin kokee pettymyksiä levyyhtiön puolelta. Ja ei sitä siinä hetkessä osaa katsoa välttämättä peiliin. Olinko valmis, käyttäydyinkö kypsästi, teinkö tavallaan. Ja se oli siis mä olin just sitä ennen siis dropannut ton mun biisi Hoidetaan, mikä on siis varmaan mun isoin biisi vieläkin. Niin, tai ainakin numeroiden puolesta. Niin, eikö siinä oli just silleen, että mä olin dropannut vaan sen. Ja sit tavallaan mä olin just Masan DJ. Niin mä näen niinku PM:n kulmalta, että sehän on silleen niinku aika oiva sauma niinku sainaa periaatteessa. Okei, toi on Masan DJ. Se just droppasi tällaisen biisin, mikä lähtee, tiedätkö, että eikö sille tulee lisää tällaista. Mutta sitten siinä tuli just se tavallaan, että meillä tuli Masan kanssa se biiffi. Sitten tiedätkö, silleen multa ei tullutkaan sitä seuraavaa Hoidetaan. Vaan tuli yksi vitu, tiedätkö, paska EP. Ja sitten tiedätkö, se oli se tilanne. Mutta joo, tällaista. Et se oli se silleen niin kuin kaikessa rehellisyydessä. Eli silleen, joo, semmoinen. Mutta kyllä mulla on silti niinku aina niinku hyvä fiilis PM:stä. Ja niinku paljonhan niinku on vieläkin tekemisissä niiden tyyppien kanssa. Joo, se on, business on kuitenkin bisnestä, niin. Se on just näin. Mä just selitin tänään taksissa. Mutta se oli hyvä, ne antaa äijille hyvän sauman, mutta ihan hyvä, että se ei natsannut, niin totta, kato, kaikella on tarkoitus. Ja niin, ja siis sen niinku, jälkeen just niinku, päästään just niinku, tähän Lyttätohtori-kettyjuttuun, ja sitten silleen niinku, me alettiin tekemään, ja sitten siinä oli hyvä meininki, ja sitten tiedätkö, siinä me mietittiin just, että minne me mennään, ja sitten mä kohdasin just Tuomas Rinteellä, että kun se on aina hoitanut korostoraatiojuttuun, niin me mentiin Overdogille ja sitten se vähän niin kuin taas tuntui sellaiselta, että sä menit Mestikseen pelaamaan, mutta tiedätkö, sä oot se vittu, tiedätkö, se niin kuin arvokkain joukkue tai arvokkaimmat niin pelaajat siinä niin kuin tiimissä, että sä sait semmoista hyvää kohtelua ja tiedätkö, ne piti sitä projektia tosi tärkeänä ja ison ja silleen, niin kuin, että sä sait sitä peliaikaa tosi paljon, niin se tuntui niin kuin heti oikeammalta paikalta ja tämä seuraava levy sitten taas, eli siis tämä just mikä kaksi nimeä, mikä droppasi, niin se sitten tehtiin ilman niinku ketään. Niin, se on indie-julkaisu. Ihan 100% indi, kaikki on tehty itse. Ja, et silleen, et ainoa, mikä meillä on takana, niin Reijo Oy. Jep. Reijo Oy armeija, ja on siellä frendejä, tuottajia. Tietenkin silleen, siis tukiryhmät on tietenkin, mutta ei levylafkaa, että kaikki on niinku omasta pussista, mitä ikinä on pitänyt maksaa. Mutta siis totta kai niinku just, että siis niinku on niinku tekijöitä, että Orfan ja Ruven ja Masa. Ja Masa on niinku ollut siis tosi keskeisessä osassa tuota koko albumi, että se on ollut meidän vähän semmoinen ATR-hahmo. Okay. Niinku tavallaan tuossa niinku albumissa. Ja
sille. Mut joo, siis on niinku tekijöit, mut ollaan tehty ja mä niinku mietin sitä just silleen niinku tavallaan, että miksi indie? Te ette kysynyt, mutta mä vastaan. Mä olisin kysynyt, mutta hyvä, että joo, tulee. Me jauhettiin joskus tuottajien kanssa, että tuottajilla ei niinku tavallaan, kun tuottajat ei saa yhtään niinku royalteja Suomessa. Silleen, tai joillain voi olla poikkeusdiilejä totta kai, mutta silleen, niin ehkä mä niinku koen, että tämä meidänkin albumi on vähän silleen, niinku, että eihän me todellisuudessa niinku Jarkon kanssa saada siitä paljon enempää. Saa vähän enemmän, mutta se ei ole kauheasti enempää, mitä me saataisiin niinku, tiedätkö, vaikka 50-50 diilille. Mutta tavallaan se, että kaikki meidän albumin niinku, tuotot menee niille tekijöille, eikä levyyhtiöille. Niin, että jos me oltaisiin maksettu biiteistä ja kaikista kerta luontoinen summa, me saataisiin 50% takaisin, mutta sitten se 50% meni aina levylafkalle. Nyt me ei ole sinänsä maksettu biiteistä eikä mistään kerralla yhtään mitään, mutta nyt se prossa, mikä tulee meille, ja nyt se toinen prossa, mikä tulee, niin se menee biitin tekijöille ja kaikille, ketkä meitä on auttanut. Eli meidän levylafka on ollut vittu vähän niin kuin frendit ja toihan on indinä hyvä, että toi on niin kuin mahdollista, jos on tuottajia, ketkä lähtee, koska siinä on niin kuin, meillä on tää, siinä on high risk, high reward myös, että jos tuota biisistä ei striimaa, niin sit tuottaja ei saa mitään, mutta jos tuottaja lähtee, niin sit se on. Mutta on meillä sitten tietenkin niinku oma diilit niinku myös kaikkiin niinku noihin asioihin, mutta niinku, tavallaan se niinku ajatus siitä on niinku just se, että niinku ne menis niille tekijöille, eikä niille tavallaan, koska silleen niinku mä aloin vähän kelaan silleen niinku noista lafkoistakin silleen, että niinku, sitten kun tiedät, että sen oikein vaan esittää, että ne tekee duunia, mitä ne oikeasti tekee silleen, että niin kuin. Niin, ja kun siis sulla on vähän kova puhuttu. Siis sulla ei, mutta niin, toi on validi pointti, että nykyaikana, anteeksi, mä keskeytin. Sano vaan. Että jos ajatellaan, että tästä nyt on puhuttu paljon, ihan vaikka nyt tämän viimeään TikTok-jutun kautta, kun Universal veti kaiken pois, ja nyt se koskee vielä Universalin kirjoittajia myös, että jos sun biisillä, tai vaikka indie-artisti julkaisee biisin, niin silloin on ollut co-writeina tuottaja tai biisintekijä, jolla on Universalin kustari, niin nekin lähtee TikTokista pois. Kaikki, mikä liittyy uniin, niin on lähtenyt alas sieltä. Niin, mutta tavallaan tuossa on niinku puhuttu nyt levyyhtiöiden roolista tosi paljon, että jos ajatellaan, että ennen vanhaan, kun tavallaan levyt oli fyysisiä, musa löydettiin radion, television tuommoisten kautta, niin silloinhan levyyhtiöllä oli täys kontrolli tavallaan siitä, mikä menee niin kuin isosti. Mutta jos se nykyään on sitä, että niin kuin käsittääkseni mitä on jutellut vieraiden ja kollegoiden ja kavereiden kanssa, jotka on eri lafkoilla, ja, niin kaikilla on sama strategia. Tee niitä vitun TikTokkeja, ja jos joku lähtee lentoon, niin sitten lafkat lähtee niin kuin alkaa satsaa siihen. Yep. Ja samaan aikaan sitten semmoinen, niin kuin tietenkin tuossa nyt riippuen vähän artistista ja tällaista, mutta että eihän semmoista AETR-duunia, niin kuin artistin kehitysduunia enää ihan hirveästi edes tehdä. Ei, ja siis niin kuin mä enemmän näen tavallaan niin kuin lafkan, ja siis niin kuin totta kai niin kuin jokainen artisti on yksilö, ja jokainen artisti on erilainen, ja jokainen ihminen on yksilö, ja silleen blä blä blä. Mutta silleen meidän kohdalla niin kuin tavallaan se lafkan rooli on kumminkin ollut ehkä enemmän lainata sitä rahaa. Silleen, että me tuodaan teille tuote, te ette tuu sanon tästä niin kuin yhtään mitään, tiedätkö, silleen, että me tehdään tämä, me ehkä tsekataan se jollain masalla, tiedätkö, ennen kuin me annetaan se teille ja sitten, ja muille frendeille totta kai. Ja sitten annatte budjetin, me maksetaan, tiedätkö, Rubenille, että se tekee tämä. Ja boom, se on siinä. Ja sitten me käydään kuvaa pari musavideoa. Mutta silleen, niin kuin, että jos mietit sitä, että niin kuin, siinä tulee aika iso korko sille lainalle periaatteessa. Silleen, niin kuin, että jos ne ottaa 50-50 vaikka, niin silleen, jos vähän laskeskelee, niin silleen, että onko se niin kuin, että jos se on ainoastaan se niin kuin raha, mitä se lafka pystyy tarjoamaan, niin se on mun mielestä aika vähän. Hyvin sanottu. Siitä 50 pinnasta. Hyvin sanottu. Mun mielestä. Ja jos ajatellaan, että isolla osalla ei olisi 50 pinnaa. Tosi no kun paljon, me mennään vielä 80, tähän 80, näin. 80-20-15. Mutta silleen, niin kuin, että jos nyt puhutaan 80, että jos meillä olisi 80-20 diili, niin me Indina saatiin aika paljon parempi diili. Älyttömän hyvä, hyvät alkulämpät tässä. Tähän sujuu jatkat, kun oltaisiin ennenkin tehty.
Kyllä, ennenkin tehty taakkoja. Tosiaan vielä haluaisin vähän, mua kiinnostaa, kun noita nuoria ihmisiä, mitkä kysyy aivan perkeleesti, paitsi että koska tulee lyttää ja tohtori Keetto taakkaa, niin kaikki, miten päästä eteenpäin ja mitä niin kuin tehdä. Ja se niin kuin, tämä on niin älyttömän siisti kenttä, missä me pelleillä täällä ja tehdään siistejä juttuja, niin siellä Monika Junnu ei tajua sitä, että sä voit tehdä mielettömiä uria nykyään edes menemättä siihen mikkiin. Mm. Ja sulla on ollut hyvää tatsia tuossa. Tällaiset jätkät tarvii sullaiset jätkät nyt dynamoja ja eteenpäin vieviä voimia niin kuin tarvii. Ja jollekin se tulee luontoisesti, että tehdään siellä, pannaan tapahtumaa ja muuta. Ja sä oot tiputtanut riimeissäkin, että jeesasin siinä ja tossa ja mahdollistin, niin käydään vähän vielä siinä, mitä kaikkea sä oot puuhaillut tuolla taustalla. Käydään läpi, mitäköhän mä oon tehnyt. No bilejärjestämiset ainakin. Joo, mä oon järkännyt keikkoja, tapahtumia, mä oon myynyt keikkoja. Ketä sä oot myynyt? Mä oon myynyt vaikka Mohost, Arek, no ketä nyt Höökillä oli silloin. Joo. Ketä siellä oli lyömättömiä, tiedätkö Adiel Hasla, vittu, betonipossu pyöveli. Oikeesti. Joo, se oli kans. Mikä betonipossu? Pikku pyöveli. Näästi ja pyöveli. Niin. Se Memphis jäbä. Mä en tiedä siis tätä, mutta tippu pikku pois pyövelistä siis pitkään aikaa vaan yössä tissä. Mä en oo kuunnella kuumia. Betonipossu kuulostaa nimeltä sillä, että mä... Ketäköhän muut, niin kuin ennäs mun omas rosterissa oli silleen. Sitten siinä oli niinku just tai sille niinku ei lyömättömät tai niinku nääkään ollut niinku mun ne oli niinku Mikko Varjamo mut sille ketäköhän siinä oli no siinä oli Are Krisso niin, Are ja Krisso oliko se Are ja Krisso joo siinä mut sille niinku oliko Are ja Krisso joo se oli sille niinku ehkä niinku sille niinku kummiskin se on pääpaino oli siinä niinku Mohawksessa. Ja sit se oli silleen niinku Are ja Krisso ja sit siinä niinku alkoi tulemaan muut. Tiedätkö sä silleen, en mä muista ketä siellä oli. Siellä oli vittu jengiä, mä myin vittu keikkoja. Ja Are ja Krisso. Minkälaisena sä koit sen duunin? Tuossa oli semmosia nimiä, että ne on liikkunut kyllä. Että sulla on ollut käsi siinä, niin oot sä saanut jotain myytyäkin. Mutta siis joo. Voisitko mutta... olla keikkamyyjä, jos ei olisi mitään? En. Jos ei olisi artisti. Ei jaksa. Ei, musta tuntuu, että mä muutuin aika paljon ihmisenä. Kun mä se on vähän semmoinen myyttinen. Ja mitä ne oikein siellä tekee? Ja niin kuin, että se mua kylmä myynti on kyllä varmaan aika karu. Että sitten jos sulla on hyvä lypsylehmä siinä, että sulla soi puhelin, sitten se on helppo, kun naulaat vaan. Niin. Mutta se on vähän siinä on aika paljon muuta. Eikö se ole vähän semmoista, tiedätkö, niin kuin mun mielestä se on ehkä vähän limasta hommaa silleen, että susta... No on se vähän helppo heikki pitää olla. Vähän silleen, tiedätkö, niin vähän pitää olla perseet, tiedätkö. Kävitsä face-to-face tapaamassa ostajia itse sitten? Totta kai. Joo. Totta kai, joo. Kyllä, kyllä. Silleen, joo, en mä tiedä. Jännittää niin paljon, että mä en oikein osaa selittää. Jatketaan. Älä jännitä. Joo, no niin. Siivaa. Mitäs muut? Mitä muuta? Mä voin luetella tässä näin. Mulla, niin sit mä oon niinku ohjannut videoit, vaikka niinku just mä saan videoit, tuottanut niitä videoit, tiedätkö, mä oon kuvannut videoit. En tiedä. Mä oon tehnyt biittejä. Aika paljon myös niin kuin tälle meidän uudelle levylle vaikka Masalle, tiedätkö, vaikka nyt viimeisin on jälkeikään Good Job Larryn kanssa. Tai en mä tiedä, silleen toi biittien tekeminenkin on vähän silleen, että en mä vittu mitään osaa tehdä, mutta mä vaan leikin, että mä osaan tehdä, tiedätkö, silleen. Onko sulla niinku pientä huijarisyndroomaa? En mä mitään osaa, mutta mä oon tehnyt juttuja. Siis mulla on tosi niinku skidi story, kun siis mä olin tuon Aksel Kallan luona joku 10 vuotta sitten, kun se on Suvi ja sen porukalle, ja sitten se oli siellä autotallissa. Sitten se soitti niinku, tiedätkö, midi-kiippariin, se soitti jotain bassolinjaa johonkin biittiin. Sitten mä olin silleen, missä vaiheessa sä oot oppinut, tiedätkö, silleen, niinku, soittaa pianoa tai silleen, niinku, että sitten on silleen, en mä osaakaan, mä vaan esitän, että mä osaan. Et tiedätkö, jos sä haluat tehdä jotain, esitä vaan, että sä osaat tehdä sen, niin sä osaat tehdä sen. Painelet niin, vaan näitä nappeja, niin kauan voit kuulostaa. Joo, painele vaan näitä nappeja, tiedätkö, ota jotain, tiedätkö, tee mitä ikinä, niin silleen, tiedätkö, kyllä se jossain vaiheessa kuulostaa hyvältä. Niin sit mä oon ehkä vähän toi mun tuottajan juttukin perustuu siihen, että mä vaan, tiedätkö, vähän leikin, että mä osaan jotain, ja sit siihen tulee joku orfan tai joku, ja tekee sen loppuun, ja sit se kuulostaakin yhtäkkiä hyvältä. Nice.
Niin, no, mutta siis maailmassa on paljon hyviä tuottajia, ketkä ei ole biitin tekijöitä. Niin, no eihän Rick Rubin kautta varmaan ole koskenut kauheasti FL Studio tai mitään muuta. Hän ei omia sanoja sen mukaan niin. Koskaan opetellut käyttämään tietokoneita. niin, siis kyllä, mutta Se on kyllä erikoishahmo, tai mä haluaisin niinku pitää opiskella siitä äijästä vähän lisää. Mä tiedän siitä jotain. Mutta se on vissiin aika vittu erikoisia. No siis, sen pitäisi olla itse sanonut näin, että ei koskaan pitäisi olla produced by Rick Rubin, vaan reduced by Rick Rubin. Että se, menee, se tulee niinku tuottamaan silleen, että on sitten bändi tai ihan sama, kun sehän on tehnyt niinku kaikkea Slayerista. Mä olin just sanomassa, että Randy ja Red Hot Chili Peppers. Se on ollut perustamassa Def Jamia, että silleen niinku hip-hopin historiassa aika vahva jalansia. Mutta siis silloin se tulee muistivihon kanssa, makaa sohvalle ja sanoo, että soittakaa. Tai niin kuin bändille, että soittakaa tai soittakaa demoja. Ja sitten se on silleen, että toi, niin kuin tekee muistiinpanoja, että tämä homma toimii, kaikki muun tarpeet. Ja sitten sehän niin kuin on myös heittänyt vaikka se Jay-Z 99 Problems, se tiedät, sä ehdottanut just, että tulee se. Ilman biittiä se. Niin, se on eka läppä ja tiedätkö se silleen. Ja... Mutta joo, siis en mä tiedä, oletteko katsonut semmoista sarjaa kuin Dave. Mutta siinä on niinku semmoinen Rick Rubin jakso, kun se, tietysti se Lil Dicky. Joo, mä oon katsonut ekan kauden. Se menee, niinku, siinä on semmoinen jakso jossain kolmas kaudesta jotain, että se menee niinku Rick Rubinin luokse, tietysti. Ja sit, joo, se on eeppinen jakso, mä en spoilaa mitään. Kansi tsekkaa, mutta joo, niinku kaikenlaista. Niinku, eikö se ole myös vähän silleen, että kun ei ole niinku niin hyvä tietää yhdessä asiassa, niin sitten vähän tietää säätää joka puolella. Ai on semmoinen, että sä pistät hommat aluille, että jos mulla on riimei, ja mulla saattaa olla ne riimit vaikka kuinka kauan siinä, niin sä oot se jäbä, joka sanoo, että vittu äänitän. Mutta mihin mä ne vittu äänitän? Sä oot silleen, no okei, mä homman mikrofon. Niin. Sitten silleen, että no miten tää toimii? No en mäkään tiedä, mutta vittu mä opettelen. Mä katson YouTubeista videoita, miten tää tiedät, että se äänitysohjelma toimii. No niin, nyt siinä on Jarkko, äänitä sun verse. Sitten silleen, että joo, tarvitsi näitä miksaa jotenkin. En mä osaa miksaa, mutta mä etsin jonkun äijä, joka osaa miksaa. Jep. Ja sitten... Sitten jos on keikkoja, niin en mä olisi mennyt mitään vittu kyselemään mistään keikoista. Sä oot ollut se jäbää kaulussa, että hei, mitään räppiä, me mennään keikoille. Mä sanoin, niin mennään. Mutta vähän niin kuin silleen, että ehkä laittaa niin kuin tuumas toimea äijä. Silleen, laittaa joo, silleen, joo. Niin kuin asioita vaan niin kuin tapahtuu ja sitten silleen ei niin kuin luottaa sokeasti. Että silleen, jos me mietitään kaikkiin niin kuin tavallaan näitä projekteja, niin kuin korstoraatio, vaikka tämä tsekkaa mutsi, se musta tuntuu, että mulla tulee semmoinen skidimania-jakso. Aina niin kuin tavallaan siinä finissaamisessa, että sekin tehtiin mitä 3 viikossa, 2 viikossa, ja se silleen loppuun se albumi, tämä meidän albumi tehtiin. Niin sekin on, sä hoidat meille studioon ja sä sanoit, että pojat, nyt on 2 viikkoa aikaa. Tohtori Ghetto-spesiaalista voi kertoa sen verran, että nekin on niin kuin alun perin sinänsä lyttää idea, koska meillä oli propsit se biitti, kaikesta. Mä olin kuunnellut koko, siis propsit kaikessa, siis ihan 100%. Mä olin kuunnellut sitä biittiä koko kesään, kun mä pyöräilin. Aina mä vittu pistin sen ensimmäisenä, mutta mä en koskaan sanonut siihen mitään riimeä, kun se oli jotenkin niin hyvä. Ja meillä on ollut semmoiset omat, tietysti, mulla on ollut aina semmoinen kakkosbändi, tai tietysti silleen ollaan tehty Memphis-räppiä, ja mä niihin osasin kirjoittaa semmoisia tyylejä. Mutta sit mä en jotenkin osannut, kun mulla oli se tohtorigetto-läppä, miltä niinku tohtorigetto kuulosti silloin, ja miltä mun Ari OK, Memphis Alter Ego kuulosti silloin. Ari OK, joo, se on mentsi. Tajuus kukaan, mistä tulee siinä on siitä. Avaa. Kun sä luet Ari OK toisinpäin, siinä lukee koira. No niin. Ja Ari on myös metsin toinen nimi, joten tämä oli. Mutta näin. No niin. Ne kuulosti sille erilaiselta, niin mä en pystynyt näitä Ari OK-tyylejä saamaan siihen meidän korstoraatiolevylle. Oli viimeinen päivä studiolla, ja nyt levy on täällä purkissa. Lyttö sanoi, että sulla on se biitti, mitä sä oot fiilannut niin vituusti. Et eikö sä nyt oikeasti ole siihen mitään räppää? Sitten mä sanoin, että no ei, mutta vittu on näitä crackimafia-riimejä. Tässä on tämmöinen, mutta mä räppään näistä niin tyhmistä jutuista. Mä en kehtaasti, että sä julkaista näitä. Nämä on vittu vitsejä, tiiäksä. Et mä tiedän, ymmärretäänkö jengi. Sitten mä vaan pistin 2 Ari OK versettä putkeen. Ja siitä tuli Tohtori Ghetto Special. Ja no, se on nyt tällekin levylle ollaan tehty spesiaali. Ne on kaikki silleen, Special 2:ssa on yhdestä toisesta Memphis-biisistä otettu se pitempi versio, ja sitten mä kirjoitin intro vaan erikseen. Ja nyt tässä Special 3:ssa on myös niinku Tunkkasten biisistä se toinen versio ja eka versio, sen mä kirjoitin erikseen.
Okei. Mutta tämäkin, että siinäkin oli, että kun oltiin studiolla, niin jätkä hoiti studioon, jätkä hoiti tehtää tohtori Ghetto Specialia. Kyllä sä silleen potkit perseelle ja laitat. Heitä vaan niitä, että sä vittu sun paskaverseet. Jotenkin en mä muista itsekään. Nyt on se tosi perinteinen, klassinen tuottaja. Joo, ja tämä on yksi juttu, mistä mä tykkään, että äitä tekee silleen tuumastoimeen, että monesti jos tulee joku idea tai joku juttu, niin ei se, ei älyttä sanoa, että mä teen sen huomenna. Ei. Koska ei ole olemassa huomista. Se on silleen, että on joku juttu, ennen kuin mä kerkeen lopettaa lauseen, niin sillä on puhelin kädessä, se soittaa tiedäkö jollekin, tai että se niinku tekee se asia, että jos meidän pitää vittu tehdä jotain, niin se tehdään niin se tänään. No sähän oot sit ihan oikea jätkä nyt sitten tuota indie-hommaa niinku liidaamaan. Että... Mutta sitä mä olin niinku aikaisemmin sanomassa, että et kyllä se myös huomaa, että kyllä se siis lafka siis oikeasti tekee jotain. Hmm. Että nyt kun on hoitanut itse ihan kaiken, silleen Jarkonkaan kahdestaan, niin kyllä ne semmoista niinku näkymätön duunia tekee paljon, mitä ei ole välttämättä sitten niinku ennen niinku, oikeastaan siis niinku musta tuntuu, että se on tullut vähän ehkä jopa tämän albumin julkaisun jälkeen, just kun itse vaikka säätää jotain promorundia, tiedätkö, kuue eri ihmisen kanssa. Tein mitään shoutout Janne Römpötti, se on jeesannut mua aika paljon. No niin, taas kerran. Kulttuurin mies. Jos meidän genrellä olisi joku oma palkintogaala, niin se ansaitsisi joku palkinto. Ehkä joskus sitten on semmoinen kuin Janne Römpötti Award, mikä annetaan niin kuin puuhamiehille niin kuin tietäjille. Hyville rap-kirjoittajille. Mutta silleen, en mä tiedä, mun mielestä niin kuin semmoinen, niin kuin, että sä osaat delegoida, on myös tosi tärkeä. Niin kuin, että kaikkea ei tarvitse tehdä. Sä voit tehdä vähän niin kuin itse, mutta sä voit myös ottaa sitä apua ja pyytää apua ja saada apua. Ja niin kuin, että miten sä saat tavallaan sen niin kuin toimimaan, että niin kuin ihmiset haluaa työskennellä sulle tai sun kanssa. Kyllä, ja sitten sä etit sen tyypin, joka tekee sen asian parhaiten, jos ei itse pysty. Kyllä. Hyvän kuulosta story. Mutta mä haluaisin myös käydä vähän tohtori Ghetton alkutaipaleella, että minkälainen jätkä sieltä ovesta tuli masaa haukkumaan parkkipaikalle, mutta ehkä jopa vähän ennen sitä. Sä sanoit tuossa, kun kamerat ei ollut päällä, että sä oot pienestä mestasta Jyväskylän Kainalosta, että joo, kauheasti siis, ei ollut puuhaa. Joo, minkälainen siis alkutaival? Siis sillä tavalla alkutaivalla, että niinku kortepoistoma, niinku siellä mä oon syntynyt, tai siinä on tarkemmin ottaen semmoinen kortemäki, mikä on siinä ihan kortepohjan Laajavuoren vieressä. Siellä mä oon syntynyt ja sitten tarhat mä kävin kortepohjassa, mutta meikän faija, tai muutettiin sitten niinku porukoiden kanssa semmoiseen mestaan kuin Isolahti, mikä on silleen joku 15 kilsaa keskustasta, niinku vaan vittus kutsii. Se ei ole yhtään mitään, semmoinen pieni koulu, missä oli 60 oppilasta. Ja siellä mä kävin sitten ala-asteen vitosluokkaa asti, tai niin kuin ykkösluokasta nelosluokkaa. Ja sitten mä tulin takaisin kortepohjaan ja mä asunut sitten kortepohjassa niin kuin siitä lähtien. Okay. Että oli semmoiset, mutta sitten faija asui aina siellä Isolahdessa, niin kävin sitten siellä aina kavereita moikkaamassa ja kesiä tuli vietettyä siellä joskus. Mutta joo, että kyllä, siis tämä, että on niinku syntynyt kortepohja, niin se on aika helvetin sille jotenkin hyvä juttu ollut meikälle. Ja se, että Kriso on mun isoveli, se on ollut myös niinku ihan hito hyvä juttu, että silleen big up Kriso kaikesta voi kyllä myös kiittää sitä, ja että mistä todella mä aloin, tiedätkö, apinoimaan näitä räppijuttuja niin kukaan muukaan kuin Kriso. Kuuntelin Kakkaavia Gangstereita, J.K.L. Funk Days, ja mä olin vaan silleen, että joo. Tää on sulle paljon niitä levyjä. Joo, siis ihan pennusta jo mä muistan, että mä oon ollut Eskarissa tai Tarhassa, kun mulla on kuunneltu Doggy Stylea. Ja mä muistan vaan, tiedätkö, sen kannen, koska Kela on nyt joku 4-vuotias, 5-vuotias, kattoo Doggy Style-levyä, niin mutta tossa on tää koira. Ja se oli kovaa, ja sitten Kriso aina synttärilahjaksi poltti mulle aina räppi-CD-tä, missä oli niinku mixteippejä, ja sitten sit kun alettiin sekin kuuli, että mä oon kirjoitellut riimejä, niin heti se pisti sille, tossa on biitti, että tulkaa nauhoittaa tänne. Ja... Jep, ja toi, just toi, että Krisolle me käytiin nauhoittaa niinku Korostoraatio Eko juttu. Ja... Joo. Paljon teillä ikäero? 8 vuotta. Okei. Okay. Joo.
ja Chris on myös tuotti Korostoraation tsekkaan, mutta se albumin kokonaan me ostettiin sille MPC totta, ja sit, tota, totta. Se paukutti siihen biitit. Nice. Wow. Joo, rap-jutuista sitten sen jälkeen, kun Korstot tuli, niin no, siinä on ollut Chrison biittejä koko ajan ollut. Ja sitten soolohommat lähti niin, että oikeastaan soolobiisien tekeminen ei ollut mulle yhtään semmoinen kiva juttu. Et se on ollut mulle aina, että tehdään kavereiden kanssa jotakin. Mulla on ollut sama. Ja no sitten kun mä halusin alkaa tekemään vähän jotain omia sooloja, niin siihenkin oli helppo, että mä menin tekemään niitä Chrison kanssa. Mm-hmm. Ja meikällä tuli tosi kova Memphis-vaihe silleen, että Memphis oli se juttu, ja mä sanoin Chrisolle, että nyt tehdään Memphistä. Vittu, mä en tiedä tyyliin, miltä Memphis kuulostaa. Mä sanoin, että no noita tolleen nää 808 paskaa ja tommoista. Mutta se teki MPC:llä niitä Memphis-biittejä, mitä taas Memphisessä ei tehty. Siellä oli niinku TR vai DR660. Ja sitten 808, nämä oli niin kuin ne, että rumpu koneilla, mutta Chriso teki MPC:lle, joten sitten tuli snadisti eri. Mä oon sanonut, että se on Chriso Memphistä, koska... Mutta siinä on oma flavor. Koska se on... Artisti pyytää tekemään tuottajaa Memphistä, joka ei ole kuunnellut Memphistä, joka tekee sitä vähän omalla flavorilla. Niin tota... Niin se oli niin kuin... Se on meikän mielestä siisti, tai joku GG Allinin biitti. Joo, ja siinä on semmoinen mun mielestä siisti, semmoinen niinku tavallaan niinku just että siinä kuuluu vähän niinku se nykivaikute. Niin, eihän ne ole Memphistä. Niinku GG Allin ehkä jollain, sen ehkä voi vetää niinku Memphis-kategoriaan, mutta Tohtori Ghetto biisi ja Koiramies ja noin, niin onhan niissä niinku sitä Memphis jotain vaikutelmaa, mutta ei se nyt ihan... Joo, ihan sitä synkkää niin, mutta voiko autenttista Memphistä tehdä muualla kuin Memphisissä, niin se on sitten, että... Voi. Tunkkaset tekee aika vittu autenttista. Mulla tuli mieleen vaan toista. Onko se autenttista, jos ei se ole? Siis tämä on tämä niin, tavallaan... Niin, no okei, se ei ole Memphis-läistä Memphis-räppiä, mutta jos sen genre nyt on silleen... Se on vittu, meillä on kans TR660, millä tehdään biittejä, että se on aika... Se on Tunkkasellakin tietenkin sille oma soundi, mutta en mä tiedä, miten muuten sitä voisi paremmin kuvailla, kun se on Memphis. Mikä siinä vei aikanaan mukana? Onko siinä jotain? Onko 36 Mafiaa vai jotain? No siis meikä on fiilannut, tiedäksä, punkkiin. Ja siitäkin piti puhua. Sellaista niin kuin, aluksi oli varsinkin niin kuin, kunnon semmoista, tiedäksä, suhisevaa kasaripunkkia. Ei mitään sellaista... Sanotaan, että jos nyt heitetään jotain bändejä, niin tiedätkö, vaikka Discharge oli sellainen, että kun tämä tuli, niin ja sitten kaikkea sitten suomikasaripunkkia mä kuuntelin myös ja ruotsipunkkia. Ne on nyt vähän silleen jäänyt, että se on mennyt vähän eri suuntaan mulla noi punkin kuuntelut, mutta siitä jotenkin se laatu. Eli siis kaseettilaatu suhisee kökköstä ja paskaa. Mutta kaikki räppi olisi tehty silleen studiossa tai vähän paremmin. Mutta sitten kun mä löysin, mikäkään oli, Skinny Pimpin toi... Damn Nasty Beach. Mä en ole, mitä se on? Mikä se biisin nimi on? Tulee kovia nimi. Mä en muista mun ehkä biisiä, Memphis-biisin nimeä nyt, mikä se oli. Mä ehkä muistan sen tässä jossain vaiheessa. Mutta kun mä sen biisin kuulin, niin mä menin ihan silleen, että wow, mitä tää on. Että mä en oo kuullut tämmöistä räppiä ikinä. Mä olin silleen, että vittu, tää on siisteintä, mitä mä voin kuvitella. Ja sitten kun mä löysin sen kaninkolomme, että aah, täällä on tämmönen kaupunki, joka on tehnyt. Ai, täällä on vittuusti tämmöistä musaa. Silleen, okei. Ja sitten kun mä löysin, että se on se kaseettilaatu ja suhina, niin mä tein hitoasti sitä, että jos mä löysin hyvää räppiä ja hyvää musaa, niin mä äänitin ne neliraiturille kaseetille ja vielä mitä vanhempi ja kuluneempi kaseetti, että se oikein vittu poksuu ja paukkuu, niin se laatu. Kova. Se laatu oli niinku siinä se juttu ja sitten tiedätkö, kun ne kikit vaan tulee sieltä, että mä oikein tiedän, että kun mä kuuntelen sitä minuutin sitä biisiä, niin mä en osaa, että jos tiedätkö, perusrappibiitit menee, että se on tu. Ei, no mä oon silleen, okei, tää menee kerran. Jätkä meni tosi kasarille just nyt. Äijä niin, heitti Sugarfree. Joo, tää on se Sugarfree. Mut heti kun se tulee kerran, mä saan heittää se. Mut sit joku Tommy Wright. Ne menee jotenkin ihan vittu outoihin paikkoihin. Ne on vaan silleen tu.
Niin menee silleen, että kun mä kuuntelen sitä, niin mä en tiedä, kuinka pitkä se luuppi oikein on. Että aa, tälleen tää menee tää luuppi. Sitten mä otan silleen yhden kerran, että tulee seuraava luuppi. Vittu, ei se mennytkään. Tossa noin kikit menee eri lailla. Ja silleen, ne kikit tulee johonkin ihan outoihin paikkaan. Että tässä voit heiluttaa päätä näin. Että se menee, jos mä sanoisin, että normiräppiä, niin sä fiilat sitä näin. Mutta sitten kun Memphis lähtee, niin se on nyt. Tossori aina sanoo, kun mä teen jotain biittiä, niin se on silleen. Tiedätkö, pistetä biitti menee silleen, että mun pää menee vasemmalta oikealta. Mä aina laitan, tiedätkö, hirvesmiehet, eli tiedätkö, silleen, ne vitu tasahätit sitten tohtoreille. No niin, nyt on hyvä. Joo, silleen, että melodiat pois ja miksaukset, hyvät laadut pois. Että mä haluun basso, kikki, snare, vähän, tiedätkö, jotain outoja ääniä sinne. Ja tiedätkö, semmoinen mikrofoni, mikä kuulostaa, että se on, tiedät sä, työnnetty johonkin tunnun, siis paskalaatu. Siis se jotenkin vaan okay. Meet sille niin kuin. No se tulee sieltä punkista varmaan. Susta ei ikinä tule minkään hyvän hifikaupan asiakas todennäköisesti. Ei tuu, ei tuu, mutta mä oon kyllä päässyt siitä pois, että meikällä oli paljon silleen, siis se ei edes ole hyvälaatusta, mutta niin kuin mun korvaa hyvälaatusta musaa, mä löysin vaikka tämän punkkeen, niin sit mä olisin, että vittu, on ihan maukas, mutta voisiko tästä löytyä vaikka demo? Sitten kun mä laitan sen demo, esimerkiksi yksi meikin niin kuin ensimmäinen grindi, eli grindcore-bändi, mistä sitten löytänyt semmoisen pienen henkireijä. Niin semmoinen bändi kuin Repulsion, se on siis joltain 82 vuodelta varmaan. Ei, eli siis ei todellakaan hyvää laatusta, mutta kun mä senkin kuulun, että vittu tää on hyvä, mutta vittu tää oli ihan hyvää laatusta. Sitten mä löysin siitä demoa, mikä alkaa silleen. Sitten mä olin heti silleen, että okei, nyt mut on myyty. Ja sitten mä kuuntelin sitä aika pitkään, kunnes mä jossain vaiheessa vaan tykkäsin grindcoreista niin paljon, että mä en voinut enää välittää siitä laadusta. Mä nää soittaa niin maukkaasti, näissä on niin siistejä riffejä, että sitten se on vähän sille jäänyt se laatuhomma. Ja räpissäkin nykyään, niin ei. Nyt mä oon päässyt siitä suhinasta nyt niinku pois, mutta mä olin tosi monta vuotta semmoisessa suhinapsykoosissa oikeasti. Onko tullut ikinä mitään tämmöistä niinku vääntöä siitä, että biist on miksattu liian hyvin? No ei, koska mä oon tiennyt, että kun mä lähden Lytän kanssa tekemään, niin meillä pitää olla kompromissi ja me ollaan siis, Lyttä kuuntelee eri räppiä kuin mä ja meidän on pitänyt löytää se semmoinen, että mitkä on ne Lytän jutut, mitkä on ne mun jutut, että mitkä saa kolista ja mitkä ei saa kolista. Ja siitä myös niin kuin, syntyy semmoista tosi, niin kuin, kun on niin, kuin, niin kaksi eri maailmaa, just niin kuin tavallaan tohtori tuossa kuvaili sille aika pitkästi, mutta siis niin kuin, että mistä se tulee tavallaan se tohtori, vai, niin kuin, se ottaa vaikutteet, että tavallaan mistä mä otan, mulla on taas semmoista niin kuin puhtaampaa ja bängäävämpää ja niin kuin, tiedätkö, mitä ikin. Ja sitten tavallaan, kun me löydetään se välimaasta, niin sitten se on niinku Lytte tohtori siis ghetto soundia. Kun mä teen niin. Omat soolobiisit, mä voin tehdä niistä, mitä mä haluan. Kun mä teen Lytänkaan, niin... Jep. Joo. No, mutta joo, meillä on se tunkkaset bändi, että siellä on aika paljon suhinaa. Sinne niin pääsee päästelemaan. Mutta sitten silleen, niinku just ne, et, vaikka niinku niinku, just tohtorin sooloikin, niin kuin me tehdään. Niin kuin, että se Kriso tuottaa ne, mutta yleensä se, niin kuin, että mä just nauhoitan ne. Ja sitten, tiedätkö, me koitetaan siinä vähän katsoa just. Yhdessä, että sitä suhinaa. Ja missä se, Ville, se sun sydän, niin kuin, mitkä on sun niin kuin idoleita tai niin kuin parasta räppiä sulle? Varmaan tällä hetkellä ollut silleen, mä oon fiilaillut Larry Junea tosi paljon. Joo. Mä tiedän, onko te mikki, mutta siis Larry Junea tosi paljon ja Freddie Gibbsia ja Gigsia, Skeptaa. Okei, vähän brittijuttua. Joo, vähän niin kuin tuollaista brittijuttua. Ja en mä tiedä, ketä mä droppailisin. Dom Kennedy ja okay. No mut. Tällaista. Mä otan tästä tämmöisen vapauden, kun kuuntelin tätä teidän levyä, niin ehkä se onkin just siinä se, te tapaatte semmoisessa kohtaa, että jos sun vaikutteet ja dikkailun kohteet on noin, ja sä oot siellä Rososes Memphisis, niin sit mulla tuli mieleen, että jos mä tulin jostain lyriikkapajaa pitämästä yötä vasten kotiin ja ekan kerran kuuntelin tuonne. Mulla tuli niin kuin UGK. No joo, jotenkin silleen, että ehkä no se on joo. Sitten, että sitten jos mennään, nyt kähetään siitä siihen Houstoniin. Sitten silleen, että niin, Westside ja Memphisin väliin. Sitten te kohtaatte niin kuin siinä, mutta mua silleen hyvällä tavalla hihitytti, että hei,
Että okei, että onkin niinku täällä. Mutta sitä me fiilataan myös niinku molemmat tosi joo, paljon. Joo. Jos se kuulostaa siltä, niin sitten se on... Joo, siis joo tämä on ihan onnistunut. Pois juttu. Lukien sitten niinku vaikka nimibiisi, missä on sitten jo ihan eri poljentoja. Niin, se on kyllä. Sitten vaikka sitten sitä joo, se on, brittiä enemmän. Joo, se on vähän sellainen klubeille. Se on vähän sellainen kokeilu, mutta se oli... Miten muuten otettu vastaan niinku tollainen loikka? No se oli ennen tätä levyä, niin meidän molempien kuunnelluin biisi. Joo. Niin kuin ei suoraan siis silleen, että mitä nyt niin kuin tällä hetkellä kuunnellaan eniten. Niin. Että kyllä se kai on ihan hyvä vastaanotosta saanut. Et ei mulla ole kyllä ainakaan paljon mitään lokaa siitä. Mutta se oli kyllä sellainen niin kuin biisi myös, mikä jännitti ehkä vähän julkaista, koska se oli vähän erilaista. Me niin kuin tiedettiin se, mutta me vaan nojattiin siihen tosi vahvasti, että niin kuin, tiedät sä, että sä tykkäät tästä, mä tykkään tästä, että sillä ei mitään väliä. Että siis kyllä sille Masa oli sille että älä vittu julkaise siis tätä broutia, että sä teet vittuun tämä biisi. Meikä taas ajatteli tuosta kaksi nimeä biisistä silleen, että mua saattaa jännittää jonkun muun biisin julkaisu enemmän, koska tämä on just sitä meidän soundia, mitä ihmiset odottaa. Ja tämä on semmoinen biisi, mistä mä tykkään. Jos te ette tykkää tästä, niin vittu niin, mä en tiedä, että niin, mitä niin, sitten. Mutta kaksi nimeä on semmoinen, että tämä on niin outo erilainen. Jos te ette tykkää tästä, niin tiedät, saa haistakaa vittua, että ei mua niinku kiinnosta. Mä tykkään tästä silleen, että tiedät, mä oon halunnutkin tehdä tuommoisen tasakikki-biisin joskus, semmoinen oikein tunnelitekno. Joo, mutta eihän siis musta jotenkin tuntuu, tos, kun seurailee, että nyt niinku jengiltä tuntuu jalka vipattavan silleen, että tosi moni laittaa kyllä niin kuin paljon tanssimaan. Euroräpis ihan dominoiva juttu toi. Mä en tiedä, oletteko nähnyt sitä TikTokia, mikä me tehtiin siitä, mutta senkin mä pöllin sen idiksen jostain toisessa TikTokissa, mutta silleen siinä on just, itse asiassa on taakas se intro, missä Masa selittää, tiedätkö sä, että kun sä kuuntelet ja katsot, mikä menee ylös, niin sä vaan kuuntelet sitä biisiä, ja sit se on vittu pum, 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 ja sit se tavallaan niinku switchaantuu siihen meidän biisiin. Ja se on niinku hauska. Että... Joo, se Masan taakka vierailu, niin se ei antanut kyllä tasabiitti-räppäreille yhtään vaikka. Ei, se on antanut kyllä. Se on antanut kyllä se, joo, ei, mutta ei mun mielestä tasakikki niinku itsessään suoraan ole ollut mulle niinku paha. On paljon tasakikki musaa, mikä on mun mielestä paskaa, mutta on myös tosi paljon paskaa musaa, missä on tietysti tosi räppeä tai ihan mitä vaan. Et siis kaikki alan paskaa sillei, ja kaikki alan hyvää. Kaikki alan paskaa. Siinä on meidän otsikko. Mä kuuntelen niinku tiedät jostain. Mä kuuntelen vittu niinku popista death metallia ja siltä väliltä sille. Mä oon sanotan näin. Mä oon kaikki ruokane, mutta mä oon nirso niinku niissä asioissa, mistä mä sitten että otetaan genrejä. Mä voin mennä tosi moneen genreen ja fiilata sieltä, mutta mulla on ne tietyt raamit, mitä mä tykkään kuunnella ja että jos mennään johonkin poppiin, niin mä sen tämmöstä poppia. Wow, ei kiitos. Jos mennään johonkin teknoon, niin mä sanon wow, tää on liikaa. Jos mennään metalliin, mä sanon että ei tämmöstä. Jos mennään räppiin, ei tommosta, mut jokaisesta mä löydän ne. Joo. Hei. Joten tasakikille annetaan tasakikki jatkoon, mutta pitää olla vähän varovainen sen kanssa. Kai se on vähän sama, että kaiken musiikin voi tehdä hyvin tai, niin. Tai ei hyvin. Joo, kiintoisia veijareita eittämättä, kyllä. Vai mitä Tuomas? Kyllä. Pistin ton Lytän tuolta hakea sitä puuhamiestaustaa, koska riimeihinkin on tiputettu, niin sä sen sijaan oot tohtori Getto tiputtanut muun muassa vaparin aloittamisesta ja erilaisten kaupankäyntitoimien harrastamisesta kaduilla, niin harrastatko vapaaottelua? Joo, on tullut olisiko 3 vuotta tullut täyteen justiinsa. Noniin. 3 vuotta ja koronavuodet oli semmoisia, että tuli reenattua ihan vituusti. Ei ollut keikkoja, niin se oli ainoa silleen tekeminen, mitä oli, että silloin meni 2 vuotta kyllä, että vapaari oli niin kuin ihan koko ajan kuvioissa. Nyt on ollut vähän vähemmän. Mä käyn siellä niin kuin koko ajan, mutta nyt esimerkiksi kun alettiin tekemään albumia loppuun, niin mä jotenkin pystyn keskittyä silleen reenaamiseen ja räpiin tekoon samaan aikaan silleen täysin. Et jos tehdään albumi loppuun, niin sit mä vähän niin kuin en käy salilla oikeastaan. Ja tulee oltu pitkiä päiviä studiolla syötyä huonosti ja vittu, gainsit vaan menee viemäriin, mutta tulee räppilevy sieltä, niin se on ihan ok. Sitten nyt on räppilevy tehty, niin nyt voi taas palata vähän reeneihin. Pääsee nujuamaan. Onko muuta kamppailutaustaa vai keksit sä ihan puskista, no, että aloitanpa painia,
painia harrasti pienenä, mutta en kovin kauaa. Sitten potkunyrkkeilyä seiskaluokalla, mutta sitäkään kovin kauaa. Sitten mä harrastin semmoista japanilaista taistelulajia, mutta se oli siellä jotenkin ihan outoa, että siellä vaan tehtiin jotain liikkeitä ja siellä ei niinku myllytetty. Mitä laji? Se on niinku Shorinji Kempo. Se on niinku, siis se on sellainen. Siis se on niinku, ei, siis... Pelkkää, teitte pelkkää jotain kataa. Siis, jos joku on harrastanut Shorinji Kempoa 10 vuotta, niin sori, mä veikkaan, että mä myllytän se vittu. Se ei ollut niinku, siinä ei ollut niinku jotenkin parraamista niinku alkuunsakkaan, että ihan liikaa sääntöä, jotain. Vaan pari on silleen kivaa, se on rehellistä, että esimerkiksi lukkopainio, se on niinku, se on vittu jees, mä tykkään siis, että jos mun pitäisi valita, että pystyjutut vai painijutut, niin mä kallistuisin ihan snadisti painimiseen. Kyllä painiminen on mun mielestä sinänsä kivempaa, mutta vapaaripainiminen on kivaa siksi, koska jos sä pääset mounttiin, eli siis istumaan kaverin mahan päälle, lukkopainissa ne tekee tälleen näin, että kyynärpäät kiinni, ja sit siinä tiedät, sä aletaan hakea tekniikalla se, että sä voit kääntää, ottaa kaverin selään tai vähän pakottaa niitä käsiä irti. Vapaarissa on kiva. Ai, laitat kyynärpäät siihen, vittu. Ja siitä antaa nenää, niin kyllä nousee kädet äkkiä ylös ja sieltä tuleekin, tiedätkö, tilanteita, että saa vettyä käsilukkoja. Ja se on silleen vähän niin kuin yksinkertaisempi. Et jos kaveri vaan hakee, että jos se ottaa vaikka kaardin kiinni, eli jos mä oon jäänyt selälleen, niin mä niin kuin nappaan jaloilla tolleen kaverin tuohon kiinni ja mä koitan sitten sitä hakea sieltä jotain. Niin lukkopainissakin se voi olla ihan ok tilanne sille alemmalle, joka on kaardissa. Sillä on ihan, tiedätkö, se on ihan 50-50 tilanne. Mutta vapaarissa saa lyöä. Vaan siinä gardissa, vittu, kyllä sä haluut sieltä ennemmin pois, kuin mä siitä päältä sinänsä. Et. Joo, vapaarissa brassijutsus, gardi voi olla niinku, mä siis henkilökohtaisesti brassijutsus ja vapaarissa, ei kun lukkapainissa tykkään olla gardissa. Mä tykkään tehdä tekniikat sieltä. On se. Vapaarissa, niin... Se ei ole niin kiva, sieltä haluaa vähän äkimmin pois. Sieltä haluaa vähän äkimmin pois, kun kaveri lyö siinä päällä. Ei se ole niin kiva ollut siinä. Oot sä ottanut kilpailullisia matseja? Pari. Toisen voitin, toisen häviisin. Molemmat meni vähän silleen oudosti. Et se voitto oli vähän outo, se häviö oli outo. Sillä mun 10 kiloa isompi äijö ja mä menin siihen matsiin silleen extemporana. Että sen vihu, joo, se on niinku samana päivänä. Et se oma vihu niin joutui keskeyttämään jonkun loukkaantumisen takia, niin sitten mä menin kokeilemaan. Mä olisin voinut voittaa sen kyllä ihan helposti, jos mä olisin lähtenyt painimaan, mutta kun mä kuumotin, että se on mua isompi, että mun ei kannata painia, vaan että ottaa pystyssä ja saada, että saa mennä vaikka pisteille. Mutta sit mä oon kattonut sen jätken myöhempiä matseja, niin se on hävinnyt kaikki painimalla, se ei vittu osannut kyllä painia. Tai silleen, että kun mä pistin sen häkkiä vasten, niin se ei puolustanut niinku ollenkaan. Ei, se jalat oli ihan väärässä asennossa, että mun ei tarvinnut niinku tiputtaa alas ja ottaa polvi taipeesta. Mä olisin saanut sen ja mä olisin voinut siinä ehkä... Mun paini olisi ollut parempi kuin sen paini. Mä olen aika varma, mutta sen pysty oli vähän parempi kuin mun pysty. Ja se oli mua 10 kiloa isompi äijä, mutta ekat matsit, niin okay. Mitä mä nyt voin sanoa? Onko sulla siihen niin kuin liekkiä, että haluais skavaa jos mä nyt enemmän? Jos mä nyt saisin sillä tavalla treenattua enemmän, että olisi semmoinen hyvä säännöllinen rytmi, niin sit mä voisin mennä ottaa matsia. Mutta mä kävin esimerkiksi semmoisessa seminaarissa, missä oli yksi semmoinen aika kova tyyppi niin kuin treenaamassa meitä. Ja meillä oli seinäpainitilanteita ja mä unohtelin jotain ihan vitun perusjuttuja. Semmosia, että niin kuin, kun mä kerrankin kävin, mä huomasin sen, että kun ei käy kuukauteen, niin siinä kerkee unohtaa niin monia. Niin nyt kun mä en ole käynyt silleen puoleen vuoteen aktiivisesti, niin ei tulisi kuuloonkaan, että mä menisin ottaa matsia. Että jos sieltä tulee toinen äijä, jonka... Statsit on kanssa 1-1, se on treenannut 3 vuotta ja se on käynyt 3 vuotta 5 kertaa viikossa, niin mä otan turpaa. Joo. Silleen 100-0. Tuossa tuli vaan mieleen, että mä joskus muistan, että mä olin silleen, että kun olisi joku leveli Fight Night, niin mä olin silleen, vittu, että tää ei ole joku suomi-rap-vihu, pitää saa, vittu, tiedätkö? Joo, äijä ei innostunut siitä. Joo, kauheasti. Ei pidetään se. Joo, noja olisikin hauskoja, jos menisi setvimään välein. Tohtori Ghetto vs. Tuomas Kauhanen. No niin. Pitäis, kenen rap-nimi on Tohtori Ghetto? Tuomaksen pitäisi ottaa pieni kuttaus kyllä, että päästä samoihin painoluokkiin tai meidänkin. Pitäisi alkaa vetää kebab-rullaa huolella. Eikä sä haukut mun rap-nimeä sit? Bro! Joo, tässä on nää painoluokkia. Voidaan se ottaa semmoinen vaan ysäri UFC-tyylinen, niin että ei ole painoluokkia. Showdown. Ei, mä nykyään on enemmän tämän, tiedätkö, litsariskaaman
Se on paha. Pizzarit se on pahan näköistä. Se on pahan näköistä. Se on oikeasti silleen, niin kuin se näyttää. Oh. Se näyttää jotenkin, että se sattuu. Se on sille oikeasti. Mutta hei ukot, nyt kun me saatiin toi arkku auki, niin tota, pakkohan meidän on vähän käydä. Tässä on ollut saanut sivusta seurata tällaista lähinnä ehkä kuuntelijoiden pidemmälle vietyä tota, eri puraa Tuomakseen ja teidän välillä ja tota, siinä te nyt istutte. Siinä te nyt istutte onneksi ja tota, mä oon kauan sanonut Tuomakselle sitä, että tota, jos tästä nyt mitään jäi, niin tämä pitää kyllä nyt setviä ja ei voi olla elämää isompaa ja tota, mä en ole nähnyt teitä, mä oon nähnyt vaan Tuomasta ja niin kuin kaikille, ketkä biifin nälkäisinä tuolla seuraa, niin asiahan ei ole ollenkaan ollut niin iso, mutta tota, siis biifin kertokaa nyt vähän, siis mitä teillä kävi? Mulla ensin teille biifin nälkäisille ihmisille, että mä oon Lytän striimissä sen jälkeen sanonut, että se oli multa lapsellinen veto, se oli tyhmä juttu, mä en ole ylpeä siitä. Niin te räkänokat siellä, jotka laitatte niitä viestejä siitä, niin oikeasti kattokaa peiliä, ja herätkää ja kasvakaa. Toi ei ole tietää niinku hauskaa. Siis vittu, niinku antakaa oikeasti olla. Siis te niinku muakin ärsyttää toi, että mä en päästä yhden sammakon suusta ja te siellä tietää vittu teidän internetsormien kanssa. Oot sä vittu, kun tuu tänne sanomaan vittu oikeesti. Lopettakaa toi. Oikeesti. Tohtori Ghetto ei approvaa teitä äijä, ei alkuunsakaan. Mutta tota, se meni aika pitkälti silleen, mitä sä kysyit? No, sorry. Niin, mikä avaa tässä vähän oli taustalla? Niin, avaa vähän. Niin, no siis meillä oli se striimi ja tavallaan mähän luin sitä tyhmänä äijänä, niin kuin luin jokaisen kommentin ja sitten siellä tuli se vaan, että kenen räppinimi on Tuomas Kauhanen ja sitten tartuitte siihen sitten. No niin, tai se alkoi ehkä vähän naurattaa. Ja niin. Mä otin siitä vähän, tiiätsä, kun meikäänkin jännitti olla siinä haastattelussa, että piti saada siihen vähän lievempää tunnelmaa jotenkin vitsailla ja sitten mennä vitsailemaan jonkun toisen äijän kustannuksella. Oliko niin sitten sulle joku sitten? Niin kuin sitten vasikoisen, että täällä näistä viimissä puhuu. No, olisit editoinut sen pätkän, missä ne... Mä olin. Olit editoinut sen pätkän ja sitten sä olin laittanut sen, niin kuin, että sillä mainostettiin sitä niin kuin jälkijuttua. Joo. Ja sitten sä ette sitten tägännyt mua siihen. Ja, tota, ja se tavallaan vitutti mua, että okei, että nyt te niin kuin promootte tätä juttua niin kuin sillä, että tässä on jotain. Mä soitin sitten niin kuin, tälle. Joo, tää mä olin tulossa. Sitten Tuomas soitti mulle tota ja... Ei mitään soitti, tiiäks, kun mä olin siinä aika nöyrää poika ja pyysi anteeksi ja tälleen näin. Ja sitten ei mitään, tässä me nähtiin just, sitten nähtiin ekaa kertaa tänään ja sitten Jarkko just sanoi läpää, että no vittu, mun räppin nimi on Tohtori Ghetto, sitten äijä just sanoi, että niinku, että vittu, sitten mä mietin vittu silloin, että vittu, tiiäks, että vaikka te puhutte räppinimestä, niin vittu, teidän vittu saatana räppinimet on Lyttä ja Tohtori Ghetto silleen, että... Kaikki on nimellä paiskattu. Jos mä olisin tiennyt, tiedätkö, Ari OK on vielä, niin tota... Niin. No, mutta Ari OK on mielestäni ihan paljon. Se on mun toinen nimi kuitenkin. Joo, tiedätkö, Tuomas Kauhanen on mun nimi. Niin, no Lyttä on myös mun sukunimi. Niin, totta, just näin. Tälleen näin, mutta joo. Tai siis plot twist, mun oikein nimi on, tiedätkö, Jussi Jokinen, ja tää on Tuomas Kauhanen. Joo, mutta tota, se on ollut tossa, meillä on ollut tapana tuo, kun radio-ohjelma Blueprinttia tehdään, niin joitain kuukausia tässä, että me ollaan pidetty vähän semmoista behind the scenes TikTok-liveä siellä. Niin ihan joka ikisessä joku heittää ton. Lopettakaa toi läpä. Ihan oikeesti. Ja silleen, että mä ymmärrän että tota, risoo, mutta ei se sen isompaa, hyvät ystävät. Niin koskaan ei ole ollut biiffiä. Joo, ei ole. Joo, ja siis mitä jengi ei ehkä tiennyt, niin ukot tosiaan soitti heti. Ja niin kuin, joo, se oli heti it's been varmaan good. Joo, mä soitin semmoisella pienellä vähän G-check-asenteella, että katsotaan, että millainen tyyppi. Mutta sitten se puhelu meni aika nopeasti, kun mikä on hyvä tahto. Se meni niinku saman tien, että se oli se eka 50 minuuttia, oli ehkä vähän semmoista, mä en sano aggressiivisempaa, mutta vähän ehkä. Vihasta. No niin. Vähän joku suuttu oikeasti. Sävyteistä ja sitten tota, mun mielestä se meni niinku tosi, no mä sanoisin niinku 5 minuutin jälkeen se meni niinku tosi hyvin sellaiseen parempaan suuntaan. Silleen niin kuin alettiin vaan jauhaa jostain ihan niin kuin muista asioista melkeinpä. Ja sitten silleen, siitähän se jatkuu sitten vielä. Jep. Joo, ja nyt puhuttiin, ennen tätä käytiin vielä niin uusi puhelu läpi ja siitä tultiin ihan semmoinen, tuli silleen, että tähän
Et jos oltaisiin kasvattu samassa kaupungissa, niin todennäköisesti niin, oltaisiin frendejä. Just näin. Ja sitten me alettiin puhua vaan, just niin kuin viimeis kun puhuttiin, niin puhuttiin vaan niitä näitä. Ja tietysti sit sä olit just silleen, niin, että tämä olisi voinut olla se eka puhelu. Tai silleen, niin kuin Jep. Joo, mutta mitä mä olin sanomassa? Mut niin, että noikin on ehkä ihan hyviä tämän ajan opinpaloja niin kuin kaikille, ketkä seuraileekin silleen, että sitten ei välttämättä kannata ihan joka suuntaan lässyttää, että joku voi loukkaantua ja sitten selvitellään. Ja niin kuin, just näin. Ja hei nuoriso kaikille myös tämmöinen opetus, jos te teette jonkun virheen, jos sanotte jotain tyhmää, olkaa niin olkaa mies, pyytäkää anteeksi, älkää tiedä, että sä olko kussipäitä. Jokainen ihminen, Krissa sanoi itse asiassa tämän hyvin, jokaisella ihmisellä on tiedätkö, se vaihtoehto olla olematta kusipää. Ja jos sä oot jossain just tilanteessa, missä on muita tuntemattomia ihmisiä sun ympärillä, kaikki käyttäytyy, niin ne tekee sen päätöksen, että ne ei ole kusipäitä, vaikka ne vois olla. Niin... Ja tää oli itse asiassa metroseita. Niin just, että jos sä oot tiedätkö, metrossa ja sä räkistelet ja huuat siellä vittuun kovaa, jotka kaljaa läikytät lattialla, niin itse sä tiedät, sä et ehkä neinkään. Sama se on silleen niin just, että miten, niin kuin, miten sä niin kuin käyttäydyt muita ihmisiä kohtaan ja tälleen. Ja toi on kyllä, toi on hyvä. Se oli niin kuin myös hyvä nosto. Semmoinen tuli mieleen ihan tota veljellisemmästä kulmasta, että tosiaan mulle tuli uutena tietona, vähän kun juteltiin ennen haastattelua, että tosiaan Kriso on. Joo, meillä on samat mutsit. Joo. Mutsit. Samat mutsit. Äidestä on moneksi. Joo. Tiedätkö, vähän niin kuin meitsit. Kyllä. Meitsit tulee. Meitsit ei lepää ennen kuin valo pettää. Sieltä asti. Sieltä asti. Mut Tuomaksella on erittäin hyvin räppäävä veli, joka on valinnut, paitsi olla hyvä jätkä, niin valinnut olla pois paras valoista, mutta Simohan on ihan mielettömän hyvä räppäri ja tuottaja, mutta veljeksiä, niin siitä voisi vähän jotain jauhaa. Et mä tiedän Tuomaksen ja Simon symbioosin, kyllä teillä on ollut yhteistä bändiä ja pitkä yhteinen matka, mutta 8 vuoden ikäerolla, niin tästä voi selkeästi nyt päätellä, mitä tänään ollaan opittu, että isoveli on vissiin ollut aika cool jätkä. Sä oot kattonut ylöspäin. Kyllä. Ja se oli myös tohtorin kaverin aika coolia, tietysti, silleen, tuntee, että Chris on pikkubroidin myös. Että se niin kuin toimii ihan tänne asti. Silleen, niin kuin, koska kyllä, silleen, niin, mutta kelatkaa meikän pikkusiskoa. Mutta silleen, että Kriso, Are ja Kriso oli silleen, niin kuin, ne oli niin, tiedätkö silleen. Varsinkin Jyväskylässä, niin varsinkin Kortepohjassa. Jep. Niin silleen, että meille ne oli silleen, niin kuin, käytännön jumalia. Hometown heroes. Todellakin. Mutta on ihan hullu niin silleen, että toi on meille Lahteenkin asti niin kuin vuosikausia näkynyt toi jumaluus. Joo. Ja mä oon aina niin kuin funtsinut sitä, että mistä on niin kuin kiinni, ettei ne ukotos sitten niin kuin koko kansan jumalia silleen, niin. Että vitsi niitä on digattu teille päin. Tosi paljon ja niin kuin siitä kyllä kans niin kuin iso veikkaa tänne toivotaan kyllä kans. Niin kuin kiistämätön legendastatus, että Arehan me saatiin ja se olikin hemmetin hyvä turina. Ja tämä on niin siistiä hommaa, tässä pääsee tutustumaan. Mutta joo, Kriso kyllä komealta kalskahtava maine on miehellä. Mm. Miten sä pikkujätkänä niin kun sit veikan touhuu sitten katoit? No, en mä nyt silleen sitä ole ajatellut, niin kun, tai en mä tiedä. Mitä mä sanoisin, että jos Lyttä sanoi, että sillä oli siistiä tuntea Krisoon pikkuveli, niin en mä ole ajatellut silleen, että on silleen siistiä, että Kriso on mun isoveli, on ollut vaan silleen siistiä, että mun isoveli on ollut vaan siisti äijä tai. Jep. Silleen ehkä jotenkin eri tavalla silleen itse ajatellut sitä, mutta sitten kun alkoi silleen ihan pienenä poikana kuulee vaikka Krisoon työttömän arki ekaan kerran ja mä olin älyisin, että vittu, tää on niinku oikeesti hyvä biisi. Ja mä tykkäsin siitä tosi paljon. Ja sit yksi tämmönen muistikuva, mikä mulla on, mä en osaa yhteen sanoa, minkä ikäinen mä oon ollut silleen tosi pieni, että mä oon just alkanut, tiedätkö, kuunnella jotain Steppaa. Ja sit Chrisolla oli, Messenger. Sillä oli Messenger-keskustelu auki, missä se puhuu Stepaan kanssa. Ja sit mä en tiedä, että sä katsoin sitä, mä olin vaan silleen,
oh, vittu, tunnet sä Stepankin, että vähän, että sä mulla alkoi silleen aukeamaan, että aah, että aika siistiä. Ja sitten tietenkin oli ne niitten biisit, niin siis ne oli hyviä biisejä, mutta sitten vielä, että se oli Broidin tekemiä biisejä, niin oli se varmaan jotenkin vielä puolet siistimpää, niin pakkohan sitä oli vittu matkia, mitään muutakaan matkia. No niin, kyllä. Pitäisikö meidän Lyttä tuottaa sellainen veljespossakat noille, näitähän alkaa nyt tässä ilmenee. Pitäis varmaan. Tätäkään mä en tiennyt. Niin, ketä siinä nyt sitten olisi? Ola ja Tupi ja niin äijät ja nyt mun... Kaksinen ja sen toinen niin. Kyllä. Ketäs muita näitä on? Jehu ja Ideaali. Kyllä. Ei nyt loppupeleissä ole kauheasti. Ei räppäviä veljeksiä niin paljon ole. Saisiko 5 paria? kova possa. Nyt jos on räppäviä veljeksiä, niin ilmoittautukaa possebiisiin, mikä on pelimäisesti tehdään. Niin. Puhelin on jo. Hoidetaan. Puhelin on jo päällä, mutta joo. Ei ole vielä. Ei ole vielä. Puhelin on tuolla. Eikä ole hakenut. Lyttä ja Tohtori Getto, 2 nimeä, albumi tosiaan ulkona ja vähän voitaisiin sitä avata. Avataan. Mikä oli semmoinen johtoajatus, kun lähdette tekemään? Mä en tiedä, mä haluaisin nyt silleen, että Tohtori on ollut tänään liekeis ja sä oot osannut kertoa kaikki asiat hyvin, niin haluatko sä jatkaa? Joo, sanotko kysymyksen vielä uudestaan? Niin, mikä teillä oli semmoinen kuin liidaava? Oliko teillä jotain punaista lankaa tai jotain tavoitetta? Tai nyt me tehdään levy, joka tekee meille tätä tai antaa kansalle tätä. Joo. No kyllä mä näkisin, että me haluttiin vähän antaa jatkoa sille aikaisemmalle levylle. Että tehdä periaatteessa paremmin samanlaista soundia. Että haluttiin pysyä aika samassa semmoisessa teemassa tai tunnelmassa, mikä sieltä tulee. Ja sitten ensimmäiset biisit, kun tuli, niin en mä tiedä, oltiinko me siinä vaiheessa niin tarkasti mietitty kokonaisuutta tai albumia, että. Siis kyllähän me on se nyt pienessä mielessä ollut koko ajan, että albumi on tulossa ja halutaan tehdä siitä jonkun sortin kokonaisuus. Ja mun mielestä onnistuttiin siinä tosi hyvin, että se on omasta mielestä semmoinen levy, minkä voi kuunnella alusta loppuun ja pysyä siinä, että se ehkä on ihan kivaakin kuunnella kokonaisuutena, eikä niinkään vaan, että otetaan siitä nyt tämä yksi biisi ja pumpataan se ihan paskaksi. Ja ehkä yksi semmoinen on silleen, että jos on jotain kulmaa haluat, että jokaisen biisi voisi heittää keikalla. Joo, tämä on. Niin kuin ihan silleen, niin kuin semmoinen kulma, mitä me haluttiin kanssa, niin kuin silleen, että miten me ollaan mietitty paljon ylipäätänsä nyt musan teos, että niin kuin tavallaan, että ne toimis, koska sä selitit tänään se mummainen jutun hyvin. Joo. Niin, että siinä on, siis näkee sen niin kuin eron tavallaan, joo, vaikka niin kuin viime albumia. Siis joo, tämä taito ottaa, mä tuun vielä vähän toisesta kulmasta tuohon, mutta että mä haluan tehdä just semmoista musaa, mitä mä tykkään tehdä, ja mä en halua siinä tehdä liikaa tai mä en halua tehdä siinä silleen, no, liikaa kompromisseja. Et sä tee sille käytännössä kompromisseja. No siis joo, jos mietitään tälle Lyttätohtori Gettona, että mä haluan, että se meidän soundi on meidän soundia, ja en mieti mitään numeroita, enkä mieti mitään muita juttuja, mutta jos yksi juttu, mitä me mietitään, niin on se, että miten nämä lähtee keikalla. Että jos meillä on vaihtoehtona tehdä tämä biisi näin tai noin, siinä voi vähän miettiä, kumpi toimisi keikalla paremmin, niin se keikkaversio valitaan, koska me tykätään keikkailla, mä oon ainakin tykännyt keikkailla, mulle on tärkeää käydä keikoilla. Ja niin, että jos otetaan vaikka tämä mummainen biisi. Se on hyvä esimerkki, anna vaan. Ykkösversion huukki. Meillä on molemmissa huukki. Eli 2020 levyllä. Jep, niin tässä huukis se menee jotenkin, että mun mainelle töitä saa. Ja sitten mun mainelle kakkonen on, mua et varmasti tuu näke töis. Niin kumpi lähtee keikalla paremmin? Kumpi on helpompi yleisölle olla, että kun me ollaan heitetty mummainen ykköstä, niin siinä on siisti biitti. Omasta puolesta ei edes ole parhaat räpit. Siinä on parit jotkut hyvät läpäät, mutta on se ollut kyllä. No, mutta se ei ole toiminut keikalla niin hyvin, koska kun tulee kertsi, niin me ollaan vähän silleen, mikä teillä on meininki? Wow. Sä puhuit ykkösestä. Niin, mä luulen, että sä puhut kakkosesta. Joo, mutta sitten mun maineella kakkonen taas on silleen, että se on vittuun kiva heittää keikalla. Ei tule kertsin kohdassa missään vaiheessa semmoista fiilistä, että vittu, kun tässä on outo huukki. Ja vähän nyt tuli hiljainen kohta, että äsken jengi räppäsi meidän riimeen ja
nyt tulee hiljasta, vaan se on silleen, räpäätään riimeä, tulee kertsi, jengi, jossa huutaa, että mua ja ei tosta, kun, jep. Ja tuossa kun mä aikaisemmin puhuin just, että Masa on ollut vähän semmoinen meidän AETR tässä prokissa, niin toi on esim. Ollut Masa idisti, että se toi on niin tosiaan niin mun biisistä semmoiset kuin laiskurit, että mua et varmasti tunnekee töissä. Niin se on esimerkiksi ollut niin kuin Masa idiset, tiedätkö? Okei. Okay. Jep, Masa sanoi, että hei, tämä biitti, että eikö tämä ihan vittuun teidän soundia, että siitä Laiskurit biisistä, niin ottaa toi huukki, ja tämähän on ihan teidän soundia. Nice. Ja sitten me tehtiin et, sillä, että sekin on Masalta semmoinen hyvä löytö, että toi huukki sopisi tämmöiseen biittiin, ja eikö tämä ole aika teidän soundia. Ja et Masa on nämä kaikki, mitä se tuossa levyllä on, niin ne on tullut silleen tosi luonnollisesti siitä, että kun Lyttä on tehnyt Masaan kanssa paljon musaa silleen, että se vähän niin kuin sparraa sitä, että kun Masa tekee biisejä, niin Lyttä on siellä sen kanssa, tiedätkö, jeesimässä, ja sitten sieltä vähän tulee niin kuin poikia semmoisia juttuja meillekin, että Masalta saattaa tulla joku... Kaikki syö. Niin, Masalta saattaa tulla joku sellainen huukki, että se ei sitten käytä sitä itse, mutta se on silleen, että no vittu, tämähän sopisi teille, kun se paska droppaa. Ja aika semmoinen niin kuin dead row-meininki, niin kuin kaikki ei saa vähän niin kuin kaikkiin silleen, että näin. Kyllä. Joo, Masan läsnäolo varsin viihdyttävä platalla. Propsit Interludesta, hyvä Interludet ja skitit kunniaan. Se oli kyllä. Meinasin vähän koukata penkan kautta, kun autossa kuuntelin, nauratti niin paljon. Mä en odottanut tuota, kun mä katsoin Interludea, mä olin silleen, että... Mä ajattelin, että se on joku puhuja tai niin, kuulkaas pojat. Niin, mä ajattelin, että nimenomaan Interludea. Siksi siellä on suluis bang. Jep. hyvä tarina biisi. Mitä Interludeissa niin meinaa suoraan? Välisoitto on kai niin suoraan. Onko se niin kuin, että voiko meinaa vähän niin kuin, että joku tulee silleen... Vähän niin kuin keskeytys, tai onko se tuossa tuollainen? Välisoitto on ihan hyvä. Se on kai niin kuin, siis suora käännös olisi välisoitto. Okay. Ja skitti on niin kuin sketsi. Mä ajattelin, että niin kuin interrupt, että onko se siitä samasta, miten interrupt, interlude. Onko se jossain hemmetin oopperoista tai jossain joku sellainen väli? Onko se joku tämmöinen johdanto myös sitten, että... tai alustus, mikä tahansa. Mutta siis se oli erittäin hauska. Mä jotenkin ajattelin, että se on joku tämmöinen puhejuttu. Interlude, mutta sitten... Niin, että vähän semmoinen skittimäinen. Niin, mutta sitten tuommoinen tarinaräppi, niin meni helvetin hyvin. Se upoaa. Westsidet vauhistaa. Jep. Kova menikin. Check out the fam. Ihan sika hyvä. On tosiaan tosi hyvin läjässä ja niin kuin teidän näköistä ja niin kuin kiva kurkata tuon levyn kautta niin kuin teidän, jotenkin näen teidän semmoisen sielun maiseman tuossa tosi hyvin, että kiva kuunneltava. Tuomaksen kanssa meillä on ollut tapana, kun jengi on niin hemmetin kiireisiä nykyään, niin jos ne ei ehdi tsekkaa kuin yhden biisin tuolta, niin minkä sanoisitte, että on sellainen edustaa levylinjaa parhaita? Tai Lyttää ja tohtori Gettoa niin, parhaita. Ne voi olla erikin. Me puhuttiin äsken tuosta, että Engillä on niin huono keskittymiskyky, että jos riittää niin kuin ADHD vaan yhteen biisiin. No niin... vittu, mä sanon nolla. Vittu, kun mäkin olisin sanonut nolla. Mutta mä sanoisin niin kuin yksi silleen just, mistä me puhuttiin aikaisemmin, toi mun Mainel Part 2. Se on silleen, se on vieläkin niin kuin Se on vitu hyvä. Se on vitu hyvä. Silleen, koska tää on niinku mun mielestä hyvä albumi siitä, että mä voin joka päivä sanoa eri biisi. Silleen, niinku, että mä seison jokaisen takana. Mutta tänään mä sanon mummoa neljä parhaan. Joo, mutta se on hyvä, että se on ehkä sitten jalostuneempi siihen ykköseen. Ja ehkä siitä tulee, että tällaisia jätkiä enää niinku on. Mutta kyllä se ykkönenkin on ihan hyvä levy. On, siis mä lykkään, siis kyllä mun maineella... Ykkönen maistuu meikällekin tosi paljon, varsinkin se biitti maistuu tosi vittuun paljon ja silleen. Mutta nyt tässä kun keikoilla käy, niin on se ihan kiva miettiä sitäkin näkökulmaa, että nämä toimii myös keikoilla. Yksi semmoinen, mikä vahingossa toimii, on Tohtori Special 3, se outro, kun siinä on pelkkiä huukkeja. Me ollaan normaalisti ehkä jätetty keikoilla tuommoiset huukit pois, missä ei ole mitään räpäättävää tai semmoista, mutta me nyt ollaan tässä levyjulkkari, ne on kerennyt vasta Oulun keikka olla, niin siellä ajateltiin, että kuunnellaan se outro. Mutta huomattiin, että siinä tulee sitä, meikän silleen ehkä semmoinen klassinen tai minkä jengi saattaa tietää, riimi on se jumissa kämpällä, hatsit suoraan tuukka kupista, niin sitten kun se tulee silleen muutaman kerran siinä outrossa, että siinä tapahtuu aina jotain, mitä tuleekaan, sitten tulee jumissa kämpällä, hatsit suoraan tuukka kupista, niin jengi osaa huutaa sitä silleen yllättävän hyvin, mä oon, mitä vittua, tämä on maukas, se kasetti
se kasetti Mankestoi. Kämpäli jumissa. Joo, jengi kyllä huusi sitä oikeasti aika kovaa. Ja siis mä olin itsekin yllättynyt silleen, että varmaan tulee ja niin, tuleville no, keikoilla niin, soimaan. Niin, eli tai tälleen voisi miettiä, että jos tekee huukkaja, niin jos on riimi, minkä todennäköisesti kaikki tietää. Eikö toi jumissa kämpällä, niin se on koiramiehen eka riimi. Joo. Ja koiramies on meikän sooloista isoin biisi. Ja sooloista isomman biisin eka riimi, jos semmoinen, minkä meikän fanit tietää, niin mikä pitää. Joo. Niin. Se oli hyvä laittaa siihen. Ihan vahingossa. En mä sille ajatellut, että se keikalla menisi noin hyvin, mutta sattuu toimimaan. Myykö sä, Ville, teidän keikat? Sitä mä näen. Team Agency. Että jos haluatte meidät keikalle, ottakaa tietysti Team Agency-koodi. Team Agency. Minkälainen on teidän sellainen, miten mä nyt sanoisin, tällainen ideaali keikkapaikka kautta yleisö, mistä dikkaatte eniten, mistä olette hovin myös? Tupa täys. Äänekäs ja tupaa täynnä. Kyllä. Pieni ja intiimi enemmän vai vetääkö isoille lavalle? Ei, kyllä mieluummin ehkä semmoinen niin kuin joku, vaikka sanotaan näin, että tiedätkö just toi sen? kuudes linja, niin kuin nyt meillä on levyjulkkarit, mä haluan muunnelmana, että se olisi sold out. Joo. Niin siis se on semmoinen pieni, että olisi skidi etappi. Tulkaa sinne. Ehkä sanotaan, että jos on semmoinen, että 300 ihmistä on talo täynnä, niin se on. Se on aika semmoinen kiva, että se on silleen, se ei jännitä ihan yhtä paljon kuin vaikka jäähalli. No. Niin. Sille. Joo, miten muuten, tuo olikin hemmetin hyvä. Tämänhetkinen pari vuotta tuossa mun messissä ollut DJ Massimo, mun kiertue DJ, Massimo oli tiukasti teidän hallirundissa messissä ja kuulin sieltä hyviä tarinoita ja ne on Aksimin kanssa siellä vanhemmat yhtiömiehet kattonut nuorukaisten toikkarointia, niin Tero puhui vähän sellaisia, että siellä oli kyllä niin kuin monelle ekat hallit ja niin kuin jännityksen paikkoja kyllä tarjolla. Ja minkälaiset teidän fiilikset oli? Siis jännitti hallista. Ihan vituusti. Jännitti enemmän kuin tämä haastattelu. Mutta siis jännitti, mä muistan silleen, että mä olin silleen, just sanoin Jarkolle, että Jarkko, vittu, nyt mennään meille. Siis Jarkko on silleen, no eikö vittu olla tämä homma? Silleen, ei bro, nyt mennään meille. Mentiin meille, niin kuin Dave Fessumaa ja Jarkko ja mä menin johonkin kylmään suihkuun ja sitten mä vaan makasin jossain lattialla sit ja se silleen kädet hikoilla. Ja sitten siinä oli vähän semmoinen fiilis, niin kuin, että kun me oltiin siellä pukukopissa, sit, niin kuin, että jengi olisi menossa johonkin vitu gladiaattoritaisteluun. Tiedätkö, silleen, että Reka ja nää meni eka ja sitten kun ne tulee, niin kaikki me ollaan silleen, me taputetaan. Mä olin silleen, sitten me mennään seuraavana, kuumottaa ihan vituusti. Mutta sitten se menee hyvin. Sitten me tullaan sieltä. Takaisin kaikki just taputtaa meille ja sitten se menee niin kuin jatkuu tolleen noin ja sitten se Tampere olikin jo aika helppo. Joo. Joo. Se Jyväskylä jännitti tosi paljon. Niin, mitä Jyväskylän keikalla oli 4000 ihmistä, niin se oli vähän sille löysät pois, että täysi jäähalli silleen, niin onhan se silleen sop. Joo, oli jotenkin niin kuin, tai mä ajattelin just siinä, että no okei, no täällä on massa, että ei nää nyt kaikki ole tietenkään meikään katsomassa, että mutta siksi just, että mä räppään täällä vituusti jengille, ketkä tiedät, että sä oottaa tyyliin masaan keikkaa. Ja mutta sitten kun meidän biisit alkoi menemään, ja sitten toisen biisin kohdalla, että onko meille duuni, no periaattees tulee sieltä vai joku, en mä tiedä montako, mutta silleen niin vittu tuhansia ihmisiä huutaa sitä tai jotain ihan hullumelua, niin siinä oli kyllä sellainen ihan vittu utopistinen. Epärealistinen, jep. Vittu tosi hienoa, että pääsitte tuollaisen vetään. Joo, ja noihän on hyviä paikkoja, silleen vaikka jengi tulisi katsoa jotain muuta artistia. Kyllä, siellä on silleen moni varmasti löytänyt. Niin, tolleenhan noin on parhaat näytön paikkoja. Okay, shout out Masa myös tuosta silleen, niin rundista silleen, että se kyllä niin kuin blessasi hyvät bagit kaikille. Ja niin siis se myös kaveri tarjosi kyllä trampoliinin meille silleen. Niin, ja silleen niin kuin ennen kaikkea se, että niin kuin kaikkien niin kuin nälkä niin kuin meidän vaikka Axel Kalan, The Kidin, kaikki, että silleen niin kuin kaikki on vaan tehnyt vitusti sen jälkeen, koska kaikki varmaan näki niin kuin myös omalla tapaa, että tämä on mahdollista. Just näin. Silleen niin kuin, että joo, iso rakkautti, että mä saan äijälle, jos sä katsot. Shout out. Tuu vieraaksi. Häntäkin kysytään aika paljon. Yeah, no ihan varmasti. Joo, no mut hyvä. Mitäs tosta platasta vielä? Niin, no siis taustavoimia, ketä kaikki tuotannossa, en ehtinyt vielä
lukemaan kaikkia biisejä. Joo, siellä on Orfan, siellä on Ruben, siellä on Mr. Harald. Totta kai. Ja tota, siellä on... Vittu, mistä tulee muuten Mr. Harald? Muistatko se yhden tarina, mutta siis se on mun toinen nimi. Wow. Se on mun toinen nimi. Mun sukunimi on, tiedätkö, Lyytty. Muistatko selitä se? Oota, miten tämä meni? Ai niin joo. joo, joku äijä oli tälle, että miksi vitu sun räppinimi on Lyttä, että miksi vitu tulee Lyttä. No niin, että joo, että se on siis meikän sukunimi. Joo, joo. Ja Harald on varmaan sun toinen nimi. As a matter of fact. Jep, jep, Harald on varmaan sun toinen nimi. Mut joo, se on vaan niinku, joo, se on mun tuotteen nimi. Mut joo, sitten mitä niinku Evertime ja Gucci-pläri. Ja Gucci-pläri, joo. Siinä on niinku tavallaan tämän levyn. Ja sitten tota, kyllä niinku, ja kirjoitus sparrain on ollut Masa ja tota, Aksel Kala ja Van Hagen. Ja Lauri Haav. Ja Van Hagenille propsit kaksi nimeä Kertsistä, se oli äijän kautta käynyt. Joo, se oli, joo. Tai no, niin oli mäkin heitin siihen jotain läppiä, mutta suuremmaksi osaksi teet. Mutta et ollut myös niinku tavallaan kirjoituspuolella myös niinku apuja, niinku en koita peitellä sitä mitenkään. Mutta se on ollut niinku myös ehkä enemmän mun puolella kuin tohtorin puolella. Niin, ja että mitä me nyt ollaan puhuttu, mitä kaikkea Lyttä tekee. Mm. Se olisi aika supermies, jos se vittu kaikki riimitkin olisi vielä omia. Antaa nyt, tiedätkö, että voi massaa, tiedätkö, kirjoittaa parit riimit. Ja siis just tämä, että ei ole siis kokonaisia verseitä, mitä sinne kouluvaa. Eikö tuossa, toi on ehkä vähän semmoinen, että... Tuosta voisi kans jo vähän vähän, koska let's fucking face it, melkein kellä tahansa räppärillä on... Niin kun vähintään se, jos et sä tee aivan yksin, tiedät, että sä tuota yksin, äänitä itseäsi, niin jos sulla on se vitun teknikko siinä, joka painaa rekki, niin se voi olla silleen, että hei, et, tiedät sä, toi yksi läppä ei toimi. Just näin, tai että mieti se joku toinen. Ja, tai ootko miettinyt, että toi olisi loogisempi, jos sä vaihdat noin toisinpäin? Mutta Tunkkasille propsit siitä, että meitsi on kyllä Tunkkasilta ottanut niin kuin meillä on ollut Tunkkasten sisällä semmoinen niin kuin läppä, että me pöllitään vituusti riimejä toisilta. Otetaan vaikka versen aloitus. Jos Karu Indolla on ollut siisti riimi jossain, niin se käytetään uudestaan silleen, että joku riimi, että ei meistä tiedä, kuka se on ekaan kerran keksinyt. Se on jossain vittu 16 eri biisissä, niin mitä mulla tulee mieleen? Toimen tuulut tuet tuulit tilille, eli I got paid. Se on Karu Indon riimi. Ja sitten tota, se, missä mä vittu puhaltelen rinkuloit ja Donny J, myrskyn läpi puhalan, sekin on, no joo, mutta se on siitä mun ja Karu Indon biisistä. Ja... Mikä? Periaatteessa vitu kultakello. Se. Ah niin joo, tää mulla on kultakello jo vitusti käteistä. Niin toi on taas sitten Guion. No mutta toihan on vaan hauska. Et joo, että Tunkkasten porukasta on kyllä silleen, niin kuin, että yksinäisiä baareja tai yksi riimi tai sitten että yksi baari ja mä keksin sen lopun uudestaan. Mutta tossa niin just aikaisemmin mä koitin nostaa sellaista niin kuin esille, että, niin kuin, että musiikin tekeminen on itsellä ainakin semmoista niin kuin hauskanpitoa. Että mä teen sen aina, niin kuin, että just jos me palataan ihan siihen alkuun, että miten mä aloin räppää, mä teen Masankaan silti pystyy nauttimaan. Niin se on vähän niin kuin aina ollut semmoista. Mutta sitten joo, tuosta riimien kirjoittamisesta, että on niitä myös kirjoitettu, että saa aika moni kymmeniä biisejä, että se niin kuin myös niin kuin itse. Mutta sitten myös, että jos siihen saa, on lähellä, tiedätkö, silleen niin kuin parempia, jotka voi vähän niin kuin ennäs oiko lukea sen, niin miksi sitä ei käyttäisi? Joo, kyllä mä ainakin, vaikka itse jos mä kirjoitan, niin kyllä mä käytän tosi usein vaikka mun broidin kautta. Joo, just niin. Että, tai silleen, että mä oon tehnyt vaikka paljon vitusti kaikki freestyleja someen, että vedän baareja. Niin kyllä mä oon niin esimerkiksi mun broidin kanssa, se yleensä äänittää, miksi saa ne mulle. Joo. Kyllä se on väliin silleen, että mulla olisi flow sulle. Joo. Niin. Mutta se on tärkeää, että mun mielestä krediittaa vaan aina, tiedätkö, ne, niin kuin myös ne tekijät, eikä jättää niitä silleen. Sille, tai mun mielestä silleen, että jos joku on ollut, niin mä aina koitan nostaa sitä silleen, että tää äijä oli myös tässä messissä. Se on oikein. Todellakin. Nostamisesta ja kreditoimisesta. Pitäisikö meidän mennä meidän propsien jakotilaisuuteen? Mä voin aloittaa. Aloita. Hit it. Toi Ares ja Bisi Haha EP. Noni.
On. Ja sopii, siinä oli tosi hyvä tuotanto myös Evertoimilta ja MDS. Se oli aika jenkki. Mä oon ehkä sen täälläkin sanonut, mutta et niinku. Joo, se on ollut, sitä mä oon niinku kuunnellut aika paljon. Joo, kovia jätkiä. Kovia jätkiä. Meikä voisi nostaa tota semmoisen jyväskyläläisen tyypin kuin Wheelie Jam. Se saa liian vähän. Sillä on hei, räppäävistä veljeksistä, se on Joppe Jiin pikkuveli. Sillä on vähän, siitä kyllä huomaa, että se on Joppe Jiin pikkuveli, mutta sillä on siistejä, sillä on semmoisia hassuja tai tavallaan, että jos yksi biisi, tämä on vähän erilainen, tai jos sille niin streitti räppibiisi, mutta leijailen, ei kun leijuu, kumpi se vittu on? Pitäisikö leijuu paremmin saa? Yeah. No, se olisi aika kova. Ja sitten, onko se Monopoly oli se uusi biisi? Sillä on semmoinen, sillä on jotenkin kiva tyyli, että ei vaan voi vihaa. Noni. Will Jam on kutosella 29.3. meidän levyjulkkareis lämpäämässä ensimmäistä kertaa Helsingin keikalla. Ja se on syntiä, että se on ekaa kertaa nyt vasta Helsingissä keikalla, mutta sitten se ei voi saa huomioon kyllä enemmän. No, menkää kuuntelemaan Will Jamin, silloin on hyvä meininki. Eli siis Will Jam. Will Jam. Just näin. No, mites teillä? Kumpi? Mä voin auttaa. Tää on taskaa, kun te ootte tässä, mutta mä nostan teidän levy. No niin. Siis silleen, että tänne olisin sanonut, jos olisi ollut joku muu, mutta nyt kun satutti tähän näin, niin musta siis, no nythän ollaan vasta niin kuin marraskuussa, mutta vuoden parhaita kokonaisuuksia mä oon samaa mieltä. Ei marraskuussa. Maaliskuussa. Maaliskuussa. Sama kuussa. Alkoi M-llä ja loppuu. M-lskuussa. Niin, M-lskuussa. Mutta siis tosi ehjä kokonaisuus. Ja mä oon siis kuuntelijana, mä rakastan sitä, että on tavallaan, että se on koherentti. Kuulostaa kokonaisuudelta, eikä silleen, että kasalta biisejä, mikä on Spotify aika usein sitä, että singutetaan vitun pitkään ja sitten laitetaan pari, mitkä ei riittänyt singuiksi sinne täytebiiseksi, se on albumi. Mm. Mutta tämä kuulostaa albumilta, tämä on tosi eheä ja interlude nauratti, koska odotin muuta. Kautta linjan niin kuin vitun hyvä. Sen mä voisin vielä jätkille sanoa. Antaako sanoa loppuun? Ei, kun siis kunhan nyt vaan aloin kehumaan jätkille, kun ne on tässä. Niin. Mutta siis että moni eri tuottajia, mutta kuitenkin on tosi silleen, niin kuin linjassa. Joo. Niin, sen sanon äijille, kun tässä ollaan, niin ollaan Tupinkaan paljon puhuttu tässä, kun näitä ohjelmia nyt nakutetaan ja räpistä jauhetaan paljon, niin tullut vähän semmoinen, että onko jengillä niin kuin hauskaa enää. On laadukasta ja eittämättä tosissaan silleen, mutta et saa hörähdellä tuossa kuunnellessa, että on niin kuin kuitenkin, se voi olla niin kuin striittiä ja tosissaan, mutta se voi olla myös niin kuin hauskaa. Ja se tulee tuossa niin kuin kivasti. Ja mä oon sanonut, että meidän tyyli on niin kuin kulmat rytyissä, mutta pilke silmäkulmassa. Just niin. Joo. No se on hyvin sanottu. Joo. Just näin. Proksa. Joo, hei, mä haluaisin nostaa semmosen kuin Luurang. Oletteko kuunnellut Luurangia? Tosi moni viime aikoina laittanut mulle, että tsekkaa se Luurang. Mikä hemmetin Luurang? Ja jotenkin niiden visut on ollut vähän sellaisia, vähän semmin pelottavia. Että onko tämä jotain tosi outo räppiä, mutta eipä ollutkaan. Se oli vähän niin kuin, mulla tuli mieleen joku Flatbush Zombiesit ja mikä tämä Joey Badassin crew, Pro-era. Semmosta niin kuin uuden. Monta niitä on? Musta tuntuu, että niitä on kaksi sori jätkät, jos teitä on enemmän, mutta joo. Ja oli tosi kova, iski hitosti. Joo. Mä lunttaan, mikä se oli, olisiko se ollut Kiasma. Joo, Kiasma, uusi levy. Ja Ateneum tuli viime vuonna, tommosia taidegalleria nimisiä plattoja, mutta siistii rososta ja hyvää linjaa, hyvää räppiä ja niinku semmoista. Pitää kolkkoa ja bängää. Tosi ees. Oli äärettömän hyvä tuttavuus Luurang. Metsi on teidän messissä. Tästä lähti. No, ukot. Kerran saatiin teidät tänne, niin maailman siistein tähän olisi, jos räppäätte meille. Irtoako? Tohtorilta irtoaisi, niin. No niin. Me ollaan meidän puolestaan. Tohtorin odotushuoneessa tässä. Okei, tässä tulee vähän uutta. Joo, pistä se biitti päälle. No, mites tää menee? Sori, oli huppu pääs, orfan on.
Sori joli huppu pääse kuule mitä. Tohtori ghetto on ku kova luokan huume niin kuin muusta aina ajaton. En anna sulle edes yhtä vaikka mul niit sata on. Voja hyvä tavato. Sori miss mun käytöstavat. Joku renttu sanoo heitä röyki tarjos tenkku. Vastaan sille, lennä leppä kerttu. Ei oo aikaa nähdä vaivaa siihen ette viitti. Siin sun takin enää kaivaa saatika mun taskuu. Me rappu käytö vähän kirjoittaa mun matskuu. Halun et sit tulee lähiö mut samal hassuu. Pidän taki päällä, hupun syväl pääs. Ei jaksa vääntä rautalangas bro. Ymmärtää ja tymmärtää. Mut miten syvemmälle saan tää huppu päähän. Mitä pimeämmäks mä saan laitettua tän läävän. Mä halun mennä nukkuu, halun jäädä. Alkaa dänkkää, valvo myöhään. Aamulla ollaan känkkä ränkkä, mun tyyliin kuuluu. Paskaset vaatteet, paska rytmi kylmää. Pizzaa kolme työllä. Jos haluun uuden bissen kauppaan taas meen. Myönnän, että pitäis mennä nukkuu, kun on jo myöhä. Mut miten syvemmälle saan tää huppu päähän. Mitä pimeämmäks mä saan laitettua tän läävän. Mä halun mennä nukkuu, halun jäädä. Alkaa dänkkää, valvo myöhään. Aamulla ollaan känkkä ränkkä. Lähteekö vielä jotain, bro? Musta tuntuu, että sulla voisi olla jotain. Sitten on vielä yksi tarina. Keskustasta korttipohjaa. Ei. Vaarallisia tilanteita, pala sormet kun poltellaan sikareit. Tai nuolla vääränlaisia ihanteit. Baari este jonkun muija himaa bensä asuu rikalla luel. Mut haluu varastettui timantei. Siksi taitaa halu mukaan kiikkailla. Totuus iskee vasten kasvoi niinku pesis mailla. Taksin takapenkil sitä pulloa siippailla. Ota maahan pohjast niinku tippumassa tiikkailta. Se halus jännitystä elämää, ottaa juoksu taksit, eli lähtee lenkille. Mutta en mä sille kuskille halu olla röyhkeeni, niin tiputin 50 takka penkille. Silleen sala en sanonut siitä sille, kappas vaan, lähettiin kun Minttu sekä Ville. Sit se alko jotain aukoo, sano etten ois ghetto, niinpä pöllin sille auto. Vitu, aja vaan jos uskallat, mut jos me jäähän kiinni, niin mun sakot vielä kustannat. No eiköhän se auto ollut kohta puskassa, ojast ylös työntäminen oli liian tuskasta. Se taas jäädä vielä pohjasta kiinni, siinä iltana oltiin korte pohjassa siis. Mimmi sekko pää, mutta 5x5, jos ois kytä tullut, se ois varmaan potkassu niit. Peace. Yeah. Siinä oli. God of storytelling. Sitä ai, saatiin, ai, mitä tilattiin. Jätkät, heitä oli tosi hienoa. Oli hienoa monessakin valossa. Oli kiva, että saatiin erimielisyyksille nyt tarina taustalle. Ja kaikki on siis enemmän kuin hyvin. Senkin biifin nälkäiset paskiaiset. Miltä tuntui istua? Rehellisesti mä en tiedä minkä takia, mutta mua jännitti tää tosi paljon ja silleen, että se jännitys ei missään kohdassa lähtenyt. Mutta samaan aikaan se on myös silleen, mä rohkaisen jokaista ihmistä menemään semmoisiin tilanteisiin, mitkä jännittää, koska ne kasvattaa ja näistä joo, opitaan. Ja, niin kuin mekään ei olla tehty yhtään podcasteja niin kuin yhtään. Tämä on meidän eka, joka videoija ja tiedätkö, silleen, että sitten seuraavaa me pystytään menemään vähän sitten paremmin. Tämä on vähän... Jep. Tämä meni hei tosi hyvin. Siis todella hyvin. Joo, shout out. Tohtori hoiti niin kuin puhumisen. Meillä oli semmoinen suunnitelma, että tiedätkö, mä puhun vitusti ja tohtori komppaa, mutta tämä oli hauska, että tiedätkö, tämä meni vähän tälleen joo, päin. Tohtori sanoi alkuun, että jännittää. joo, niin kuin, mä olin taas silleen alussa, mä olin silleen, että joo, tietysti, don't worry, tiedätkö, silleen, mutta sitten se vähän, mutta tälleen näin. Meillä meni ihan väärinpäin. Me ollaan vähän niin kuin yin ja yang, tiedätkö. No, mutta tämä meni hyvin, kiitos meidän puolesta. Ei, kiitos, että saatiin tulla. Kiitos sulle, joka painoit playta tälläkin kertaa. Kiitos, kaksi Kari. Viikkoa ja mennään taas, kiitos Tuomas, jätkien kanssa läpyt kohta. Luukuttakaa meidän musaa. Nimenomaan. Uusi albumi out now. Lyttää tohtori Gerti. Let's get it. Tää oli taakka. Peace.